erittäin hyvin sanottu toisten arvostamisesta ja kunnioittamisesta, ja itse asiassa siihen liittyen muistuttaisin kaikkia tasa-arvopäivien osallistujia siitä, että turvallisen tilan ohjeet on jaettu kaikille siinä ilmoittautumisen yhteydessä ja niitä hyödynnetään myös tässä tilaisuudessa. Eli tavoite on se, että tasa-arvopäivät on kaikille turvallinen tilaisuus, kaikki tulevat kohdelluksi arvostaen ja kenenkään ei tarvitse pelätä osallistumista tai puheenvuoron ottamista sen takia, että ei tulisi kohdelluksi omana itsenään. Haluaisin muistuttaa myös nyt, kun täällä ollaan tasa-arvotoimijoiden ja niin kuin tällaisen fiksujen ihmisten kesken, että sukupuolten tasa-arvohan ei ole vain miesten ja naisten välistä tasa-arvoa, vaan muistetaan puhua myös muista sukupuolista tässä yhteydessä. Tilaisuuden on järjestänyt siis Tasa-arvotiedon keskus. Reetta Siukola, Heidi Ahola, Sonia Soronen ja Miia Teräsaho. Nousatteko vaikka ylös hetkeksi? Ja heihin voi olla yhteydessä sitten kaikista käytännön asioista tai huolista, murheista, jos sellaisia jostain syystä nyt tässä tämän päivän aikana tai huomisen aikana ilmenee. Muutama käytännön asia vielä tässä tilassa tai tässä tasossa on WC-tiloja ja sitten neutraalit WC-tilat löytyy ravintolakerroksesta eli portaista katsoen vasemmalla. Tämä tilaisuus live-taltioidaan eli striimataan ja siitä jää tallenne sitten ilmeisesti jonnekin myös nähtäväksi tilaisuuden jälkeen, joten yleisöpuheenvuorojen aikaan pyydän, että odotatte sen aikaa, että saatte mikrofonin, niin sitten kuulee siellä myös sen striimin ja lähetyksen toisessa päässä ihmiset, että mitä kysytään ja mihin kysymykseen vastataan. Jos ette ehdottomasti halua olla näkyä tallenteella, niin silloin kannattaa, kamera löytyy tuolta takaa, eli silloin kannattaa joko asettua ihan tänne reunoihin tai sitten sinne takariviin, niin sillä tavalla ei myöskään joudu tahtomattaan sitten kuvaan. Hashtagista oli jo puhetta, eli tasa-arvopäivät on hashtag somessa käytettäväksi. Ja tässä mulla luki täällä mun käsikirjoituksessa, että saan sanoa jotakin päivien pääteemasta, jos jotakin tulee mieleen. Ja mä mietin, että pääteema nyt tasa-arvopäivillä tänä vuonna on tasa-arvon mittaaminen. Mietiskelin itsekseni sitten sitä, että on kiinnostavaa kuulla, että mitä mitataan ja miten mitataan ja millaisia mittareita on, mutta sitten heräsi myös kysymys siitä, että itse kun teen paljon markkinoinnin kanssa töitä ja aina kun markkinointia mitataan, niin täytyy olla myös jotkut selkeät tavoitteet, joita mitataan, konkreettiset tavoitteet. Se ei välttämättä vielä, että edistetään sukupuolten tasa-arvoa, niin se ei ole mun mielestä vielä riittävän konkreettinen tavoite. Eli mä toivoisin, että nämä tasa-arvopäivät vastaa myös siihen kysymykseen, että mitä ne konkreettiset tavoitteet sitten on, joita mitataan ja joihin sitten kaivataan tai täältäkin saadaan toivottavasti työkaluja. Ja muistakaa verkostoitua. Silloin kun mä oon ensimmäistä kertaa osallistunut tasa-arvopäiville 2015, niin sieltä on tarttunut monta sellaista ihmistä, joiden kanssa useiden kanssa tavataan aina vuosittain täällä tilaisuudessa, mutta joiden kanssa on sitten muutenkin tehty yhteistyötä. Eli täällä kannattaa myös kaikki tauot ja iltaohjelmat käyttää hyväksi. Loistavaa, mutta sitten me päästään taas ohjelmassa eteenpäin ja puhumme lähestyvistä vaaleista sukupuolten tasa-arvovaaleissa. Sari Pikkala on UPO-akademiin akatemian lehtori, joka on juuri syyskuun alussa saanut UPO-akademiin opettajan palkinnon muun muassa uusien tutkimus- ja opetuskäytäntöjen kehittämisestä. Erinomaista toimintaa. Tervetuloa, Sari. Haluatko tuon kapulamikin vai? Mä tässä kun tehdään tätä teknistä säätöä vielä, niin kerron sen verran, että Sari on siis toiminut UPO-akademiin akatemialehtorina julkishallinnon oppiaineissa ja tutkinut erityisesti sukupuolen merkitystä vaaleissa ja nyt lähestyviä vaaleja silmällä pitäen erittäin
kiinnostava aihe kyllä. Loistavaa. Kiitos Emmi. Kiitos. Kiitos, että saan olla täällä. Sen verran historiasta vielä, että olin myöskin käynnistämässä tasa-arvotiedon keskus Minnaa vuonna 2009 ja olin sitten vielä, kun tasa-arvotiedon keskus muutti tänne Helsinkiin, niin olin täälläkin puolen vuoden ajan, mutta sitten siirryin vanhaan kotiin Ovuokanemiille. Saanko pyytää sen verran, että lasket sitä ihan vähän? Loistavaa. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Teemani tänään on tasa-arvovaaleissa ja kuten Emmi osuvasti huomautti, niin tasa-arvoa ei tule käsittää pelkästään miesten ja naisten tasa-arvoksi. Rajaan tämän puheenvuoroni naisten ja miesten tasa-arvoon siitä yksinkertaisesta syystä, että tulokulmani on sukupuolten edustus vaaleissa ja vaaleilla valituissa elimissä. Valitettavasti enempää virallisissa tilastoissa, joihin paljon pohjaa tässä, eikä myöskään kyselytutkimuksissa sukupuolten moninaisuutta juurikaan vielä huomioida. Eli siitä syystä, suonette anteeksi, niin puhun pääosin miesten ja naisten tasa-arvosta. Meillä on varsinainen vaalisuma parin vuoden aikana. Viime vuonna käytiin kuntavaalit, presidentinvaalit käytiin tammikuussa. Ensi vuonna on tulossa peräti 2-3 vaalit. Huhtikuussa valitaan uusi eduskunta. Toukokuussa europarlamentaarikot ja sitten taas on vuorossa yksi uusi yritys järjestää maakuntavaalit. Kuinka moni teistä uskoo, että maakuntavaalit järjestetään toukokuussa? Ei kukaan. Yhdyn edellisiin. Joo. Mun tarkoituksena on pohtia menneiden kokemusten perusteella sitä, mitä on odotettavissa eduskuntavaaleissa 2019. Sitten katson vähän taaksepäin ja pohdin, minkälaisia eväitä viime vuoden kuntavaaleista tehnyt tutkimukset antaa tarkastella muita vaaleja. Europarlamenttivaaleihin saatan palata, jos aikaa riittää. Kun pohditaan sukupuolten edustusta, naisten ja miesten menestystä vaaleissa ja valikoitumista ehdokkaaksi, niin on hyvä lähteä tämmöisestä suppilomallista liikkeelle. Meillä on tietystikin käytettävissä teoriassa kaikki vaalikelpoiset kansalaiset, kun vaaleja käydään. Ja edustajia ryhdytään eri prosesseissa valikoimaan. Me tiedämme, että kun on kyse siitä, että ketkä ovat kiinnostuneita asettumaan vaaleissa ehdokkaaksi, niin miehet ovat siinä joukossa hienoisena enemmistönä vaaleista riippumatta. Ehdokkaat valikoituvat yleensä puoluejäsenistä tai ainakin puoluetta vahvasti sympatisoivista vaalikelpoisista kansalaisista. Puolueiden jäseninä miehiä on toistaiseksi enemmän kuin naisia. Siinä on merkittäviä eroja puolueiden välillä. Vihreissä naiset ovat enemmistönä. Jos puhutaan suuremmista puolueista, sitten siniset ja perussuomalaiset ovat miesvaltaisia jäsenistöltään. Eli se jo osittain kertonee jotain siitä, että ketkä valikoituvat missäkin puolueessa ehdokkaiksi.
jos ajatellaan, että tai mietitään sitä, että mitkä tekijät erityisesti vaikuttaa tuolla suppilon kapeassa päässä, ketkä ehdokkaat tulevat valituiksi vaaleissa, niin siinä on joitakin tärkeitä menestystä ennustavia tekijöitä, jotka on tärkeää huomioida, kun puhutaan naisten ja miesten vaalimenestyksestä. Ensinnäkin, tai yhtenä näistä on hyvä huomioida, että meillä kaikissa vaaleissa on erittäin hyvä ennuste menestykselle asema istuvana ennustajana. Eli hyvin suuri osa vaaleissa valittavista edustajista, on kysymys mistä vaaleista tahansa, on incumbents, eli niitä, jotka jo ovat kansanedustajia tai valtuutettuja tai euroedustajia. Silloin kun uusia edustajia pääsee läpi, niin monasti on niin, että vanhoja on jäänyt pois ja sitä äänipottia jää jaettavaksi. Silloin jos jokin ryhmä on aliennustettuna, kuten naiset vielä toistaiseksi ovat, niin silloin tämä istuvan edustajan asema ymmärrettävästi niin kuin hidastaa sitä tai sen merkitys ja merkityksen korostuminen hidastaa naisten osuuden kasvupotentiaalia. Toinen seikka, joka on hyvä pitää mielessä, on se, että varsinkin eduskuntavaaleissa ja myöskin kuntavaaleissa, silloin kun puhutaan suurista kaupungeista, niin vaaleissa menestyminen yleensä edellyttää merkittävää rahallista ponnistusta ehdokkaalta itseltään. Vaalirahoitusta koskevat tutkimukset ovat osoittaneet, että naisten vaalibudjetit eduskuntavaaleista, tai miesten vaalibudjetit eduskuntavaaleissa on noin 20% korkeammat kuin naisilla. Eli miesehdokkaat ostavat näkyvyyttä naisehdokkaita enemmän. Yleensä vaaleissa valitaan sitä enemmän naisia, mitä enemmän naisia on ehdokkaana. Se ei automaattisesti kuitenkaan tarkoita, että kannattaisi suin päin lisätä, jos nyt ajatellaan ihan vaalimatemaattisesti, ehdokkaiden määrää juuri sen tähden, että se istuvan ehdokkaan asema ja sen merkitys on niin suuri. Jos yhtäkkisesti, tai sanotaan näin, että jos halutaan jonkin ryhmän edustusta lisätä, niin saattaa olla epäviisasta lisätä sen ryhmän ehdokkaiden määrää sillä tavalla, että äänet jakautuu kovin tasaisesti niin, että ei pääsekään sitten niin kun sieltä äänikynnyksen yli tulee valituksi. Et se, totta kai siis meidän vaalijärjestelmä on sen tyyppinen, että siihen liittyy tämmöistä arvoituksellisuutta hyvinkin paljon, että me ei voida sitä etukäteen päätellä ja rationaalisesti käyttäytyä yksittäisinä valitsijoina, vaan se kun meidän kaikkien yhteinen toiminta sitten kun äänet lasketaan, niin sitten tiedetään, että mikä se lopputulos oli. Mutta sitten, jos mietitään ensi vuoden eduskuntavaaleja ja katsotaan vähän taaksepäin, että mikä tilanne on ollut viimeisissä vaaleissa, niin havaitaan, että 2007, 2011, 2015 vaaleissa naisten osuus on jämähtänyt tuonne 42-43. Se on toki kansainvälisesti korkea, mutta 50 on vielä matkaa.
Kenen äänillä nämä runsaat 40% naiskansan edustajista on valittu? Tässä on muuten hyvä huomioida, että vaalipiirien välillä on eroja. Kaikkialta ei valita runsasta 40%, vaan esimerkiksi Pohjanmaan suunnalla naisehdokkaiden menestys on vaatimattomampaa kuin esimerkiksi Uudellamaalla. Kun mietitään naisten ja miesten valikoitumista kansanedustajiksi, niin on hyvä kysyä, että äänestävätkö naiset ja miehet sukupuolen mukaisesti, eli omaa sukupuoltaan olevaa ehdokasta. On viime kun eduskuntavaalien yhteydessä tehty vaalitutkimus ja sen tulokset osoitti, että kun kysytään, että millä perusteella valitsija tekee ehdokasvalinnan, niin sukupuoli ei nouse suinkaan tärkeimpien attribuuttien joukkoon, vaan se on suhteellisen sillä tavalla vähän merkityksellinen, kun asiaa näin kysytään, ja erityisesti miehille. Mutta sitten kun kysytään, että äänestikö miestä vai naista, niin silloin havaitaan, että erityisesti miehet äänestävät edelleen vahvasti sukupuolen mukaisesti. 2015 3 miestä 4 ilmoitti äänestäneensä miesehdokasta. Naisilla omaa sukupuolta olevaa ehdokasta äänestäneiden osuus on pitkään ollut siellä 50% kieppeillä, hiukan yli, eli naiset äänestävät yleensä tasapuolisesti mies- ja naisehdokkaita. Tämä miesten osalta sikäli hiukan sillä tavalla huvittava tämä tulos, että miehet eivät ilmoita, tai kun heiltä kysytään, tai kun valitsijalta kysytään, että onko sukupuoli tärkeä peruste, niin se ei todellakaan ole, mutta sitten kuitenkin käytännössä äänestetään pitkälti omaa sukupuolta olevaa ehdokasta. Katsotaan nopeasti vielä, miten viime vuoden kuntavaaleissa naisten ja miesten edustus toteutui ja verrataan sitä vähän aikaisempiin. Pitkään oli kuntavaaleissakin naisedustus 36-37 kieppeillä ja näytti jysähtäneen siihen. Viime vaaleissa saatiin tämmöinen pienoinen harppaus 3% enemmän naisvaltuutettuja. Se, mikä on tyypillistä kunnallisvaaleille, on se, että osa naisedustajille annetuista äänistä ikään kuin valuu hukkaan. Naisehdokkaille annettujen äänten osuus on kaikissa vaaleissa, mitä tässäkin 90-luvulta tähän päivään, noin 5-6, joskus 70% korkeampi kuin naisten osuus valtuutetuista. Eli tässä tulee juuri se ilmiö, että äänet jakautuu liian, ikään kuin siis liian monille naisehdokkaille niin, että sieltä ei välttämättä päästä sen valintakynnyksen yli, tai sitten niin, että yksittäiset naisehdokkaat kerää ikään kuin liian suuren äänipotin. Semmoinen optimaalinen äänten jakautuminen tämän edustuksen toteutumisen kannalta ei ole, se ei ole toteutunut. Ihan nopeasti vielä
sukupuolen mukaisesta äänestämisestä kunnallisvaaleissa. Tuossa edellä kerroin, että eduskuntavaaleissa sukupuolen mukainen äänestäminen on voimissaan erityisesti miehillä. Sami Borin tekemä tutkimus viime kunnallisvaalien yhteydessä osoitti, että siellä on tapahtunut liikahdusta sikäli, että miehet äänestää aiempaa hiukan vähemmän verrattuna 1996 vaaleihin vähemmän omaa sukupuoltaan olevaa ehdokasta, naiset puolestaan enemmän. Eli tämä saattaa niin kuin osaltaan selittää sitä naisennustuksen nykäystä ylöspäin. Vaalit eivät sinänsä vielä kerro riittävästi siitä, miten sukupuolten edustuksellisessa demokratiassa toimii tai toteutuu, vaan aina vaalien jälkeen valitaan muita elimiä. Ja nyt otetaan esimerkiksi kunnan hallitusten ja kunnan valtuustojen puheenjohtajat, jossa naisten osuus on laahannut hyvin paljon matalammalla tasolla kuin naisten vaalimenestys. Tästä on tapahtunut tämmöinen selkeä nykäys nyt ylöspäin vuoden 2017 vaalien jälkeen. Eli ensimmäistä kertaa hallitusten puheenjohtajien osuus ja valtuuston puheenjohtajien, naispuheenjohtajien osuus on ylittänyt 30% rajapyykin. Valtuustojen kohdalla ihan reilustikin. Vielä pari sanaa eurovaaleista. Eurovaalit, toki niissä valitaan niin vähän edustajia. 16 siellä ensimmäisissä vaaleissa ja nyt tulevissa vaaleissa 14, kun saadaan Brexitin asioista yksi ennustaja lisää. Siinä tietysti, kun on niin pienestä joukosta kysymys, niin yhden ja kahden edustajan heitto niin kuin vaikuttaa paljon prosenttiosuuksiin, mutta perinteisesti naisehdokkaat on menestyneet eurovaaleissa melko hyvin. Kaksissa viimeisissä vaaleissa, eurovaaleissa valituista edustajista enemmistö on naisia. Kiitos, takki. Kiitos, Sari. Sitten me siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Meillä on tulevan hallituskauden tavoitteista paneelikeskustelu. Ja pyydän nyt paneelin osallistujia tänne eteen. Niin tässä on, järjestellään tuolit tähän eteen sillä tavalla, että pääsette siihen istumaan ja sitten joku täällä kuljettaa mikrofoniakin, mutta sillä välin kerron teille, että täällä on käytössä tämmöinen Slido-systeemi, eli osoitteessa www.sli.do, eli Slido, voi jättää kysymyksiä tai kommentteja nyt tähän paneeliin liittyen. Siellä samassa sovelluksessa sitten myöhemmin äänestetään. Siellä on muutamia tämmöisiä osallistavia kysymyksiä. Mutta jos haluaa nyt jo paneelin aikana jättää jotakin kommentteja tai esittää mieltä painavia kysymyksiä, niin se onnistuu erinomaisesti. Jaha, me oltiinkin aivan täällä eri päässä. Käykää istumaan vaan. Saatte aivan vapaa-valintaisesti nyt tehdä päätöksen ja istua mihin kohtaan haluatte. Tässä varmaan jossain vaiheessa tulee siitä Slidosta sitten myös. Tässähän se onkin taustalla. Mä soluttaudun hyvin tähän nyt. Eli tuolta osoitteesta pääsee jättämään sitten kysymyksiä ja kommentteja. Kiitos. Niitä nostellaan sitten tähän keskusteluun, jos sinne sellaisia tulee. Panelisteilla on muutama mikrofoni tässä käytössä ja aloitetaan keskustelu
hallitusohjelmatavoitteista. Tässä käydään myös vähän läpi nyt menneiden hallitusohjelmatavoitteiden toteutumista ja sitä, mitä kuluvina 4 vuoden aikana on tehty. Silloin kun tasa-arvopäivät ensimmäistä kertaa vuonna 2015 järjestettiin, niin silloin täällä oltiin aika huolissaan siitä, että selviä kirjauksia tai tavoitteita ei ollut. Sitten niitä jonkun verran tuli, mutta nyt kuullaan, että miten näiden panelistien mielestä näihin tavoitteisiin on päästy ja ennen kaikkea sitten tietysti puhutaan siitä, että mitä siellä tulevalla hallituskaudella heillä on tavoitteena. Me on saatu etukäteen heiltä jo jonkinlaisia tavoitteita, joita käsittääkseni monia ei ole missään aikaisemmin edes kerrottu, eli nyt päästään ensimmäisenä kuulemaan sitten, että minkälaisia tavoitteita tuleville vuosille on. Ja aloitetaan sillä, että kerrotte, saatte esitellä ensin itsenne ja kertoa, että mistä tulette ja ketä edustatte. Ja ennen kuin mennään niihin varsinaisiin hallitusohjelmatavoitteisiin tai teidän organisaatioiden tavoitteisiin, niin mä haluaisin kuulla, että mitä te itse henkilökohtaisesti olette tehneet tai aiotte tehdä nyt sukupuolten tasa-arvon edistämiseksi. Ihan konkreettisia teidän omia asioita. Nyt ei mennä sinne niiden hienojen strategiapapereiden taakse piiloon, vaan kerrotaan niitä omia ajatuksia. Jukka, ole hyvä, saat aloittaa. Joo, huomenta kaikki. Tässä nämä tapahtui tämmöinen sukupuolen mukainen segregaatio heti paneelissakin, mutta on tosiaan tasa-arvovaltuutettu. Ja tasa-arvovaltuutetun tehtävähän on valvoa, tärkein tehtävä on valvoa tasa-arvolain noudattamista. Eli ollaan lainvalvontaviranomainen. Toimistossa on 10 henkeä, eli kohtalaisen pienellä porukalla tätä työtä tehdään. Ja tämän tasa-arvolain valvonnan lisäksi myöskin on tehtävänä lain mukaan, eli tehtävät on määritelty tasa-arvolaissa ja laissa tasa-arvovaltuutetusta, ja tehtävänä on myöskin esimerkiksi edistää tasa-arvolain tarkoituksen toteutumista, antaa tietoa tasa-arvolain säädännöstä ja sen noudattamisesta ja niin poispäin. Eli nämä on ihan lakisääteisiä tehtäviä, ja varsinaisia hallitusohjelmatavoitteitahan meillä ei viranomaisena, valvontaviranomaisena ole, mutta ehkä sitten myöhemmin voin kertoa siitä, että miten ne on muuten on ajateltu tässä vaikutustyötämme tai vaikuttamistyötämme. No mitä tehdään tasa-arvon eteen? Mehän tehdään työtämme tasa-arvon eteen. Sehän on oikeastaan se, mitä me joka päivä kaikki tuolla toimistossa tehdään. Ehkä tämä riittää tässä vaiheessa. Kyllä, erinomaista. Kiitos. Sitten meillä on Antti, eikö näin? Kyllä. Kyllä vaan. Eli Antti Aleen, Miesjärjestöjen keskusliiton hallituksessa ja päivätöissä tuolla Miessakit ry:ssä. Että pyrin varomaan, ettei mene niin sanotusti hatut sekaisin tässä edustuksessa. Me tietysti pyritään niin kuin päivittäisessä työssämme ja hallitus MJKL edustuksellisissa tehtävissä niin tuoda esiin niitä mies- ja isänäkökulmia kaikkiin tasa-arvokeskusteluihin ja tavallaan pitää huoli, ettei se isä ja mies unohdu niissä edistysaskelissa, mitä ollaan ottamassa. Ja ehkä viime hallituskauteen niin ainakin niin kuin maltillisesti oikeaan suuntaan mentiin siinä laissa huolto- ja tapaamisoikeuden uudistamisessa. Et mun mielestä se oli myönteinen suunta ja toki MJKL:llä oli siihen vahvemmat toiveet, mutta esimerkiksi taas miessakeilla niin ollaan sitä mieltä, että oikeaan suuntaan mennään. Ja tuo henkilökohtainen tasa-arvotyö, niin päivittäin tietysti arjen työssä miessakeissa me kohdataan miehiä ja tuotetaan niin sanotusti hyvinvointipalvelujen kautta tämmöistä niin kuin tasa-arvotyötä ja ainakin kokemusta tasa-arvoisemmasta yhteiskunnasta. Ehkä sitten niin kuin helposti nykymittareilla laitettavissa, että vaikka perhevapaita pitämällä olen osallistunut tasa-arvotyöhön henkilökohtaisesti aika vahvasti. Erinomaista. Kiitos. Sitten Terhi. Kiitos paljon. Tosiaan Terhi Heinilä ja toimin Naisjärjestöjen keskusliitossa pääsihteerinä. Ja meillä Naisjärjestöjen keskusliitto 59 jäsenjärjestöä ollaan vahvasti sitä mieltä, että tasa-arvon takapakki on nyt vihdoin lopetettava. Ja meillä yksityinen on hyvin yhteistä, kaikki menee onnellisesti sekaisin. Ollaan valmistelemassa hallitusohjelmatavoitteita, jotka sitten on itse asiassa niin kuin tällä hetkellä parhaillaan katsottavissa ja kommentoitavissa meidän jäsenjärjestöissä. Ja
ja yhteisesti hyväksytään nämä marraskuussa ja sitten vyörytetään kaikki yhteisesti 400 000 jäsenen voimin maailmalle. Ja me ollaan kyllä vahvasti sitä mieltä, että naiset tulee ratkaiseen nämä seuraavat vaalit. Ja nämä teemat on niin paljon esillä voimakkaasti keskustelussa ja sekä yksilöillä ja yhteisöissä ja koko maassa, että varmasti mennään eteenpäin. Me tehdään myöskin, paitsi vaikutetaan, niin tehdään tekoja. Tasa-arvo vaatii tekoja, naiset vapaiksi, ne on meidän tavoitteiden sloganit ja tasa-arvo. Tekoja tekemällä jokainen meistä, kiitos siitä teille, että olette siinä työssä myöskin mukana, niin viedään näitä tavoitteita eteenpäin. Loistavaa. Kiitoksia. Sitten meillä on Tytti Tuppurainen seuraavana. Tervetuloa. Kiitos, hyvää huomenta päivää kaikille. Mukava nähdä tuttuja kasvoja ja uusia tasa-arvotekijöitä yleisössä. Aivan erinomaista keskustella teidän kanssanne näistä tasa-arvokysymyksistä. Mä edustan täällä Nytkis ry:tä, joka on totta kai teille kaikille tuttu. Nytkis vietti nyt tänä vuonna 30-vuotisjuhlaansa, naisjärjestöjen yhteistyöelin, joka edustaa suomalaisia naisjärjestöjä myös kansainvälisessä tasa-arvotyössä. On ilo toimia Nytkiksen puheenjohtajana, sosiaalidemokraattisten naisten puheenjohtajana, eli olen myös puolueeni naisjärjestön puheenjohtaja. Eikä tässä vielä kaikki, mä olen myös parhaillaan eduskunnan naisverkoston puheenjohtaja ja myös eduskunnan feministiverkoston varapuheenjohtaja. Tässä feministiverkostossa toimii mukana myös kansanedustaja miehiä. Eli monella tasolla teen tasa-arvotyötä ja sitä työtä, kuulkaa, nyt tarvitaan. Todistan tämän, mitä Terhi Heinilä tuossa äsken sanoi, tasa-arvon takapakki on valitettavasti totta. Ja se suunta on käännettävä. Nyt tarvitaan Suomeen tasa-arvovaalit, jonka seurauksena saadaan uusia tasa-arvon tekijöitä, niin naisia kuin feministimiehiä eduskuntaan, jotka ovat valmiita sitoutumaan hallitusohjelmaan, jossa nostetaan määrätietoisesti tasa-arvotyö sukupuolten tasa-arvo yhdeksi keskeiseksi tekijäksi tulevalla vaalikaudella. Se vaatii selkeitä kirjauksia hallitusohjelmaan, ja siihen me olemme valmiita. Eikä työ saa jäädä siihen, nimittäin heti heinäkuun alussa vaalien jälkeen Suomi astuu Euroopan unionin puheenjohtajamaaksi, ja tasa-arvoteemat täytyy näkyä myös siinä työssä. Tämä tasa-arvon takatalvi on totta myös muissa maissa Euroopan unionissa, valitettavasti muualla vielä pahempanakin kehityksenä, Puolassa, Unkarissa, Bulgariassa ja niin edelleen. Sen takia Suomen pohjoismaisena edistyksellisenä pitkän linjan tasa-arvotyön tekijänä täytyy tätä puheenjohtajakautta käyttää hyväksi tasa-arvokysymysten esiin nostamiseksi. Ja se pitää näkyä myös Suomen valinnoissa siten, että kun uusi komissaari Suomesta nimetään, niin se on ensimmäistä kertaa nainen. Loistavaa. Hyvää päivää kaikille. Minä olen Sari Raassina ja olen TANEN eli tasa-arvoasioiden neuvottelukunnan puheenjohtaja, kokoomuksen kansanedustaja. Ja kun tuo tyttö tuossa kertoi näistä meidän verkostoista eduskunnassa, niin mä oon sitten se emeritus-puheenjohtaja siinä naisverkostossa. Ja mä oon pitkään tehnyt tasa-arvotyötä eri sektoreilla, myöskin kunnallisella puolella, Kuntaliiton kautta ja niin edelleen. Ja mä teen tasa-arvotyötä ihan päivittäin. Tällä hallituskaudella niin sekä oikeusministeri Lindströmin että nyt oikeusministeri Häkkäsen kanssa ollaan pystytty viemään eteenpäin tiettyjä lainsäädäntökysymyksiä. Mä oon niistä aika ylpeä, jotka liittyy myös avioliittoon, siihen liittyviin kysymyksiin. Myöskin naisten kohdistuvaan väkivaltaan olevat asiat ovat edenneet oikeusministeriössä, ja mä olen iloinen siitä. Ja kyllä mä edelleenkin yritän puskea tällä vaalikaudella vielä tiukennuksia esimerkiksi raiskauksiin liittyviin määritelmiin. Suostumuksen puute on asia, joka meidän pitää saada lainsäädäntöön. Se on yksittäinen pieni asia, mutta se on tavattoman merkityksellinen, jos ajatellaan tämmöistä koko kenttää. Yleensäkin se, että me seksuaalirikosten lainsäädäntöuudistus saadaan aikaiseksi sen seuraavalla vaalikaudella, on iso asia. Mä oon samaa mieltä Tytin kanssa siitä, että meidän pitää pystyä tekemään paremmat kirjaukset hallitusohjelmaan läpikantavana teemana tasa-arvon kautta. Se liittyy koulutukseen, koulutuksen tasa-arvoon, se liittyy työelämätasa-arvokysymyksiin. Ja meillä on hirvittävän paljon tehtävää. On valitettavaa, että edelleenkin tasa-arvokysymys katsotaan naiskysymykseksi, kun kyse on siitä, että se on ihmiskysymys. Ja vain sellainen yhteiskunta, joka hyödyntää molempien ja kaikkien sukupuolten resurssit parhaalla mahdollisella tavalla,
voi menestyä. Ja tänne eteen meidän pitää tehdä joka päivä töitä, mutta jatketaan tästä. Kiitos. Sitten Viima, ole hyvä. Hei vaan kaikille. Mä olen Viima Lampinen. Mä olen SETA-puheenjohtaja. En sotke tähän nyt omalta osaltani, mitä kaikkea muuta teen, mutta ehkä voin kertoa kuitenkin tai kerrata sen, että mun koko elämä, mun olemassaolo jo pelkästään on tasa-arvotekoa joka päivä, koska mä annan kasvoja moninaisuudelle. Mä olen sitä moninaisuutta, mikä tarvii tulla näkyväksi, joten olen erittäin kiitollinen siitä, että olen saanut tulla muistuttamaan elävänä esimerkkinä siitä, että mitä se on, kun puhutaan sukupuolten monikko tasa-arvosta. Harmillisesti me ei ehditty meidän järjestössä vielä tätä päivää aikaisemmin noita meidän hallitusohjelmatavoitteita saada niin kuin kirjattua ylös, että mitä ne on, mutta hyvin pitkälti kysymykseen tulee kuitenkin sukupuolen moninaisuus. Pakko mainita joka käänteessä, koska meillä on kuitenkin valtavan suuri ihmisoikeusloukkaus nimeltä translain puute. Sen kokonaisuudistuksen puute tällä hetkellä. Intersukupuolisten lasten asema, muun sukupuolisten asema tällä hetkellä terveydenhoidossa on kammottava. Näillä mennään. Kiitos. Ja itse asiassa Jukka Marjanvaara nostit yhtenä tärkeänä hallitusohjelmaan kirjattavana uudistuksena tai tavoitteena juuri nimenomaan translain uudistamisen. Haluatko kertoa, että miten, mikä on sun näkemys siitä tai teidän näkemys siitä, että miten lakia pitää uudistaa tai miksi se on niin tärkeää? Joo, eli tuossa tosiaan alussa sanoin, että meillä ei ole varsinaisia hallitusohjelman tavoitteita, mutta toki me edistämistehtävämme kautta pyritään tuomaan tällaisia tasa-arvon, sukupuolten tasa-arvoon liittyviä asioita poliittiselle agendalle omalta taholtamme. Ja me ollaan antamassa tämän vuoden lopussa eduskunnalle kertomus tasa-arvon tilasta, joka on ensimmäinen laatuaan, annetaan lain mukaan joka neljäs vuosi. Ja siinä tullaan nostamaan tiettyjä teemoja. Ja jotta nyt jännitys säilyy, niin meidän kaikkia teemoja ala tässä luetella, että sitten voitte tutustua kertomukseen, kun se eduskunnalle toimitetaan. Mutta yksi iso asia, mitä tulemme nostamaan siinäkin yhteydessä, mitä on nostettu vuosien mittaan monta kertaa muun muassa tasa-arvovaltuutetun toimesta, niin on tosiaan translain uudistaminen. Selkein epäkohta siinä tällä hetkellä, joka on todettu monen kansainvälisen ihmisoikeustoimijan ja ihmisoikeusvalvojan toimesta, on lisääntymiskyvyttömyysvaatimus, eli se, että saadakseen juridisen sukupuolensa vahvistetuksi henkilön täytyy todistaa olevansa lisääntymiskyvytön. Ja tämä on sellainen ihmisoikeussopimusten valossa, muun muassa Euroopan ihmisoikeussopimuksen valossa kestämätön tilanne. Ja toki siellä on sitten muitakin epäkohtia, että mä allekirjoitan sen, mitä Viima tuossa toi esille, että tämmöinen kokonaisuudistus tarvitaan. Eli siellä on myöskin tämän lääketieteellisen juridisen prosessin erottaminen toisistaan olisi tarpeen ja monia muita asioita, mutta en halua viedä tässä nyt kaikkien muiden sanottavaa tästä, mutta tämä on tosiaan semmoinen selkeä niin kuin ihmisoikeusloukkaus, joka on todettukin jo monen ihmisoikeuselimen taholta ja Suomen tulisi pistää se kuntoon. Kiitos. Olinko näkevinä niin, että Trasekin Panda Eriksson on jossakin yleisössä vai onko niin, että hän ei ole vielä saapunut? Hän ei ole, mä olisin... Okei, no niin. No, hän toivottavasti pääsee ääneen sitten jossain muussa vaiheessa, mutta jos haluatko Viima kommentoida tähän jotakin vai annetaanko Tytille puheenvuoro? Mua kiinnostaisi tässä kohtaa kuulla, mitä heillä on sanottavaa. Joo. Mä voin ehkä viimeisenä sitten. Joo, kiitos. Mä erittäin mielelläni kerron. Mä oon todella ylpeä siitä, että NYTKIS on pystynyt keskuudessaan sopimaan hallitusohjelmatavoitteisiin translain kokonaisuudistuksen. Tämä on kuulkaa kova juttu. Jos suomalaiset naisjärjestöt on sitä mieltä, että tulevalla vaalikaudella tulee translaki uudistaa, niin se tapahtuu. Ja huolehditaan siitä yhdessä. Me ollaan linjattu näin, että kokonaisuudistus tehdään siten, että sukupuolen korjaushoidot erotetaan sukupuolen juridisesta vahvistamisesta ja että vaatimukset lisääntymiskyvyttömyydestä poistetaan. Ne on todella
vakava ihmisoikeusloukkaus, että tämä on ollut. Samoin tämä vaatimus täysikäisyydestä poistetaan. Lisäksi me vaaditaan, että intersukupuolisten lasten kiireetön lääketieteellisesti ei välttämätön sukuelimiä muokkaava hoito kielletään ja että avataan mahdollisuus kolmanteen juridiseen sukupuoleen. Sanoisin, että aika edistykselliset hyvät tavoitteet, miltä nämä viima kuulostaa. Nytkiksen hallitusohjelman tavoitteet. Loistavaa. Terhillä oli ensin puheenvuoropyyntö, jos hän haluaa kommentoida. Kiitos. Ja Tytin kanssa hyvin samoilla linjoilla. Ja voi olla todella ylpeä, että Naisjärjestöjen keskusliitto viime vuosikokouksessa jätti julkilausuma, joka on ikään kuin järein meidän järjestön tämmöinen kannanotto siitä, että translaki tulee pikaisesti uudistaa näillä samoilla linjauksilla, mitä Tytti mainitsi. Ja se, että meidän näkemyksen mukaan on ehdottomasti saatava nyt hallitusohjelma tavoitteisiin, hallituksen neuvotteluprosessiin, sitten kun hallitus on muodostettu, ja hallituksen tasa-arvo-ohjelmaan ja pikaista uudistamista näillä kriteereillä ja naisten moninaisuuden huomioimista kaikilla tasoilla. Kiitos. Sari, ole hyvä. Kiitos. No, tämä translaki-kysymys on sellainen, että kyllä se on iso häpeäpilkku meidän yhteiskunnassa. Sen myötä sekä TANEN että kokoomuksen tavoitteissa seuraavalla vaalikaudella on ehdottomasti, että translain kokonaisuudistus täytyy myöskin tehdä. Ja on valitettavaa, että se ei tällä vaalikaudella edennyt. Toinen kysymys, mikä liittyy, mikä nousi tässä edelle, on nämä intersukupuoliset lapset. Ja tämä on minulle itse lääkärinä tämä on todella tärkeä asia, että me emme tee lapsille sellaisia peruuttamattomia lääketieteellisesti ei välttämättömiä toimenpiteitä. Ja tämän kirjaus pitäisi saada, koska kyse on ihan samanlaisesta väkivallasta kuin muukin ihmisen henkilökohtaiseen rakenteeseen puuttuminen, joka ei ole ihmisen oman tahdon perusteista. Silloin tietenkin, jos on kyse lääketieteellisestä välttämättömyydestä, niin silloin pitää tehdä sen verran, mikä vaatii esimerkiksi vauvan elinkelpoisuuden osalta, mutta nämä on asiat, jotka eivät ole yhteiskunnallisesti isoja, mutta ne ovat yksilötasoisesti aivan dramaattisen merkittäviä. Kiitos. Mut on tänne pyydetty esittämään tyhmiä kysymyksiä, joten nyt tulisi ensimmäinen tyhmä kysymys erityisesti meidän paneelin kansanedustaja jäsenille. Miksi asia ei ole edennyt vielä? Minkä takia puhutaan? Tästä on kuitenkin niin kuin verrattain pitkään puhuttu. Minkä takia vasta tulevalla hallituskaudella, minkä takia vasta tulevaisuudessa, miksi asia ei ole edennyt jo nyt tähän mennessä? Se on hyvä kysymys ja tätä on monta kertaa perätty eduskunnassa ja sosiaalidemokraatit haluaa tähän maahan edistyksellisen translain. Mut niin kuin ollaan kuunneltu kyselytunnilla monta kertaa, tasa-arvoministeri Annika Saarikko, hän on kyllä hyvin vaikeana ollut, kun hän on tätä perustellut. Hän on todennut, että nykyhallitus ei tähän kykene. Eli hyvät ihmiset, jos te haluatte tähän maahan uuden translain, niin teidän tulee vaihtaa hallitus. Vaalit on keväällä. Kiitos. Hallitus vaihtuu joka tapauksessa keväällä, se on ihan välttämätöntä. Mutta Tytti, hyvä, muistanet kyllä, että olimme siinä edellisessä hallituksessa myöskin kokoomus ja sosiaalidemokraatit. Ja silloinkaan ei kyetty johtuen tietystä puolueesta. Mutta laki tehtiin valmiiksi pöytälaatikkoon jo. Kyllä, mutta sitä ei viety eteenpäin. Ja tämä on tavallaan tätä poliittista arkirealiteettia. Ja siinä mielessä mä oon Tytin kanssa samaa mieltä. Äänestäkää sellaiset puolueet sinne eduskunnan kärki kaksikkoon, jotka pystyvät nämä asiat hoitamaan, niin äänestäkää meitä sillä vahvuudella, että me pystytään tekemään se ilman niitä voimia yhteiskunnassa, jotka edustavat taantumusta. Sanoisin Kiitos. Myös näin, että mun täytyy vielä tämä puheenvuoro käyttää, että monet yhteiskunnalliset uudistukset vaatii kypsyä. No niin, meiltä mikistä katosi. Mä haluaisin kysyä teiltä, että oletteko te valmiita translain-uudistukseen? Käsi pystyy, jotka haluaa tähän maahan uuden translain. Musta näyttää siltä, että me ollaan valmiita nyt siihen. Nyt on sen aika. Loistavaa. Siitä juuri. Sari, viititkö antaa viimalle sen? Siitä katosi varmaan juuri nyt loppupatteri siitä, kyllä. Mutta viima, ole hyvä. Kiitos kaikille ja kiitos siitä, että täällä salissa nousseet kädet myös vahvistaa sen, että Suomen yhteiskunta on valmis tähän. Suomen yhteiskunta on edistyksellisempi kuin meidän tämänhetkinen hallitusohjelma. Ja nimenomaan, mitä tässä nyt on tullut esille, niin nämä on mahtavia asioita kuulla. Et mä todella vahvasti odotan niitä ensi kevään vaaleja. Mä olen valmis
ottamaan vastaan uuden hallituksen, joka laittaa sinne tosiaan sinne hallitusohjelmaan nämä asiat, mistä nyt on puhuttu. Itsemääräämisoikeutta, ihmisoikeuksia kunnioittavan translain, jossa on mukana sitten myös intersukupuoliset, jossa otetaan huomioon sukupuolten moninaisuus. Että niin kun ihmisten dysforiaa hoidetaan, ihmisten hyvinvointia lisätään, ei niin kun pakoteta ihmisille minkäännäköisiä lääketieteellisiä tarpeettomia toimia. Eli mielenkiinnolla odotan, että se todellakin sinne hallitusohjelmaan kirjataan, koska se näyttää olevan Suomessa tällä hetkellä se kaikkein vahvin niin kuin asiakirja, mitä täällä seurataan. Kiitos. Tuolla taululla on kysymys, että hetkinen. No nyt se katosikin sieltä se kysymys, mutta äsken siinä oli kysymys, että kuuluuko kenenkään hallitusohjelman tavoitteisiin kolmannen vaihtoehdon lisääminen juridiseksi sukupuoleksi, niin nyt saatte nostaa käden ylös, mikäli tämä kuuluu hallitusohjelman tavoitteisiin. Sen enempää emme tähän nyt paneudu. Siellä on puolikkaita käsiä. Ja, kyllä. No niin, loistavaa. Koska meillä on tänään rajallinen aika, niin me emme valitettavasti paneudu tähän aiheeseen nyt enempää. Viesti on selvästi se, että yhteinen tavoite on ja tahtotila sille, että translaki uudistetaan. Siirrytään perhevapaa-uudistukseen ja siihen perhevapaiden kokonaisuudistukseen, joka piti tapahtua käsittääkseni jo tällä hallituskaudella. Asia ei ole edennyt välttämättä niin hyvin tai nopeasti kuin odotettiin. Tane ja muun muassa miesjärjestöt on kiinnittäneet huomiota tasa-arvoisen vanhemmuuden ja isyyden kysymyksiin. Nyt minua kiinnostaisi kuulla, että mikä teidän näkemys on siihen, että miten perhevapaa-uudistuksessa erityisesti tätä näkökulmaa voitaisiin vahvistaa. Haluatko Antti ottaa ensimmäisen puheenvuoron vai annammeko? En välttämättä, mutta voin ottaa. Niin, nyt saa valita. Joo. Kyllä tämä on meillä ollut mukana näissä keskusteluissa ja muistaakseni viime hallitusohjelmissa tavoitteissa. Nythän tämä ei ole meillä mukana hallitusohjelmatavoitteissa niin kuin suoranaisesti mitenkään. Ehkäpä välillisesti muutamasta kohdasta voi ajatella, että tämä liittyy. Ja totta kai meidän osalta me ollaan puhuttu aikoinaan sitä, että mitä enemmän isille korvamerkattuja ansiosidonnaisia vapaita on, niin sitä todennäköisempää, että niitä myös pidetään. Ja se liian jossain määrin osoitettavissakin. Mutta ehkä se enemmän on myös sit se, että niinku edelleen puhutaan sitä, että ne isät ja miehet ei käytä niitä perhevapaita, niin tämän hallitusohjelmatavoitteeseen ollaan nyt kirjattu sitten ehkä hieman ympäripyöreästi, mutta kuitenkin tämä, että niinku se isät ja isyyden merkitys tulisi paremmin huomioiduksi palvelujärjestelmissä ja yhteiskunnassa, joka sitten ehkä kannustaisi niitä ja rohkaisisi ja niitä miehiä itse ymmärtämään myös sen, että olemme merkityksellisiä ja tärkeitä ja käyttämään niitä aikoja. Ja paremminkin, kuten yhdessä STM ja muutaman muun tahon kanssa tehdyssä kampanjassa lähdettiin kääntäen, yritettiin konsultoida se sille, että ei puhuta siitä, että perhevapaiden pitäminen sinällään on jotain, vaan että puhutaan siitä isyyden merkityksestä, siitä ajasta vietettynä lasten kanssa ja sitä merkitystä lapsille ja isälle. Ja että mahdollisimman järkevä perhevapaa uudistus tai perhevapaat niin kuin mahdollistaa tällaisen toiminnan. Että ehkä se kärki on enemmän siinä, että edelleen pitäisi vahvistaa sekä yhteiskunnassa palveluissa että myös miehille itselleen, että se, kuinka merkityksellinen se rooli siinä on. Ja ehkä mä nyt tähän linkitän perhevapaa-uudistukseen myös yhden meidän kärkiteemoista, mikä niin kuin edelleen säilyy, on tietysti tämä tulee meille esille asiakkaissa, tuo asiakkaiden taholta miessakeissa, mutta myös sitten, miten tuolla Miesjärjestöjen keskusliitossa puhutaan, niin on sitten tämä edelleen tämä eron jälkeisen huoltajuuden uskomattomat haasteet, mitkä vähintäänkin koetaan suurena tasa-arvo-ongelmana tuolla kentällä. Kiitos. Näihin sanoihin. Tykkään kertoa aina tällaista hauskaa anekdoottia tai kokemusta. Mä oon itse henkilökohtaisesti totta kai sitä mieltä, että vapaita pitää korvamerkitä, mutta asennemuutoksella ja asennekasvatuksella on myös aika merkittävä rooli. Silloin kun meidän esikoinen syntyi,
Ensimmäinen neuvola tai 3 viikossa neuvolassa kysyttiin muun muassa, että joko isä on saanut pitää vauvaa sylissä ja onko hän jo vaihtanut vaipan, jolloin hormonipäissäni otin siitä niin hirveät kierrokset, että sitten päätin, että isä käy neuvolassa. Hän kävi vuoden kaikki ne lapsen kanssa neuvoloissa ja sitten ensimmäistä kertaa, kun vuoden jälkeen menin sinne, niin sama terveydenhoitaja kysyi, että onko teillä myös isä osallistunut lapsen hoitoon ja hoivaan? Jo, totesin siihen vaan, että kyllä se nyt on myös muuta tehnyt kuin käynyt täällä koko sen vuoden, hoitanut nämä neuvolakäynnit, mutta se ei ollut sinne mennyt niin kuin ikään kuin sitten jotenkin siihen keskusmuistiin saakka, puhumattakaan kaikista niistä kerroista, kun lapsi on ilmeisesti itse yksin käynyt siellä neuvolassa, kun neuvolakirjahan aina mainitaan, että jos äiti ei ole paikalla, mutta isästä ei koskaan ole mitään puhetta, mutta eipä siitä sen enempää. Sari, Tytti, kummalla oli ensin? Tytillä taisi olla ensin kommenttipuheenvuoro. Joo, sellainen omakin anekdootti, kun mun lapseni esikoinen syntyi vuonna 2000, täytti nyt 18 viime viikolla, niin mun isäni muisteli. Kaupunginorkesterin viulisti, että kun mä synnyin 76, niin se oli sitä aikaa, jolloin miehet eivät osallistuneet synnytykseen, ja hän muisteli, että hän ei muuten tainnut kertaakaan vaihtaa vaippoja, vaikka on niin kuin 5 lapsen isä. Se oli sitä aikaa. Että kyllä tässä niin kuin asenteissa on ihan valtavasti tapahtunut, mutta haluan palauttaa tämän kysymyksen myös muualle kuin asenteisiin. Tämä on myös rakenteellinen kysymys. Kysymys on tällainen yhteiskuntapoliittinen rakennekysymys, koska nämä perhevapaajärjestelmät nykyisellään tuottaa niin paljon epätasa-arvoa naisten lyhyempinä työurina, naisten pienempinä ansioina, naisten pienempinä eläkkeinä ja sitä kautta ikääntyneiden naisten köyhyytenä. Jotta näitä isoja rakenteellisia ongelmia voidaan korjata, siksi nämä perhevapaat pitää uudistaa niin, että myös miehet voivat ottaa nykyarvojen mukaisesti enemmän vastuuta kodeissa tapahtuvasta hoivasta. Mä luulen, että nämä asenteet alkaa olla aika kypsiä. Nyt pitää vaan tämä rakennepuoli hoitaa kuntoon niin, että isät voivat ihan oikeasti ottaa vastuuta ja käyttää oman osansa näistä perhevapaista. Muuten me ei ikinä pystytä toteuttamaan näitä samapalkkatavoitteita, jotka meillä on. Nytkiksen tavoitteissa on toteuttaa sellainen perhevapaauudistus, jossa yksinkertaisesti kiintiöidään isille tietty osuus näistä ansiosidonnaista vanhempaa vapaajaksoista ja sitä kautta tämäkin asia sitten muuttuu. Kiitos, Sari. Tänen tavoitteet on ihan samansuuntaiset, eli nimenomaan se, että ilman kiintiöimistä ei me niitä isiä saada myöskään sinne kotiin lyhyellä aikavälillä enempää. Mutta mä oon Tytti sun kanssa eri mieltä siitä niin kun syy-seuraussuhteessa tässä asiassa. Mä väitän, että meidän työelämäsegregaatio ja meidän palkkaepätasa-arvo johtaa myöskin siihen tilanteeseen, että isät eivät käytä niitä vapaita. Eli johtuen siitä, että perheille on taloudellisesti fiksumpaa useissa tapauksissa se, että äiti jää sinne kotiin. Ja siinä mielessä tämä ongelma pitää nyt taklata niin kuin molemmissa suunnista, eli hoitaa palkkatasa-arvoa, että perheillä olisi oikeasti se mahdollisuus siihen, että he pystyvät jakamaan niitä perhevapaita siten, että se talous ei ole se keskiössä oleva päätöksentekijä, vaan että ihan aidosti se on vanhemmuuden jakamista. Toinen kysymys tähän niin kuin vanhempien osallisuuteen liittyy edelleenkin kyllä valitettavasti niihin asenteisiin. Ja mä oon kauhean iloinen meidän nuorista isistä, kun tämä tilanne on muuttunut ja kun se vielä muuttuisi tuolla työpaikoillakin. Eli se ajatus siitä, että kuinka työnantaja kommentoi perhevapaille jääviä henkilöitä. Nuoret naiset koetaan valitettavan usein ongelmina, riskeinä. Ja vaikka me ollaan saatukin siihen niin sanottuun äitiriskiin nyt pikkusen tukea yritystoimintaan, niin meidän pitää jatkaa sitä työtä, jolloin tavallaan se riski ei ole sillä yrityksellä pelkästään. Ja tärkeää on, että molempien vanhempien mahdollisuudet ovat joka suhteessa aidosti tasa-arvoiset osallistua perheen hoitamiseen ja perheen kasvattamiseen. Mun pakko kertoa henkilökohtainen anekdootti. Tämä tulee sieltä noin 19 vuoden takaa. Ja mun mieheni tuli puhisten kotiin, kun me oltiin päätetty, että me jaetaan perhevapaita juniorin kanssa enemmän tai vähemmän tasan, niin hänen työnantajansa oli ilmoittanut, että aikaisemmin kun palkkasi ihmisen, niin tiesi minkälaisia riskejä siihen ihmiseen liittyy. Tämä on ensimmäistä kertaa, että epätodennäköinen riski toteutuu kenenkään miehen kohdalla.
Ja tämä on todellakin sitä, että valitettavasti tämä ei ole muuttunut, koska mä kuulen samanlaisia asioita edelleenkin meidän nuorten isien keskuudesta. Kyllä tässä Tuira aloituspuheenvuorossa viittasi tasa-arvobarometriin, joka julkistettiin kesäkuussa, ja siinä yksi ehkä hälyttävimpiä tuloksia omasta näkökulmastani oli se, että erityisesti yksityisellä sektorilla työskentelevät miehet koki, että heillä ei ole työpaikan puolesta tukea eikä mahdollisuutta pitää perhevapaita ja että siellä työpaikalla ei kannusteta tähän, mikä oli mun mielestä ihan hirveä, mutta Viima, ole hyvä. Tässäkään kysymyksessä ei voida ummistaa silmiä seksuaalisen suuntautumisen ja sukupuolen moninaisuudelta. Eli, tai ylipäänsä tätä kysymystä ei voida ajatella millään tavalla normatiivisesti. Meillä on niin monenlaisia perheitä. Entä kahden isän perheet? Entä kahden äidin perheet? Sitä ajaa tietysti sukupuolitettujen rakenteiden purkamista yhteiskunnassa kaikkialla. Että on hyvin harva paikka, missä mä voisin nähdä ne jollain tavalla niin kuin tarpeellisina. Ihmiset ei ole pelkästään sitä, mikä siellä passissa lukee, vaan ihmiset tulee nähdä niin kuin yksilöinä, koska sitähän me toki ollaan. Jokaisen perheen tilanne tulee nähdä semmoisena niin kuin se todellisuudessa on, eikä se mitä papereista ehkä voi niin kuin päätellä normien perusteella. Kiitos. Jukka, ole hyvä. Joo, oikeastaan ihan vain semmoinen pari kommenttia tähän. Eli meidän valvontatyössähän nähdään niin kuin raskaussyrjintä todella isona ja ikään kuin tämmöisenä sitkeänä ongelmana työelämässä. Eli se on se isoin ongelma, joka työelämästä meille välittyy. Ja sehän pitkälti juontaa näihin hyvin epätasaisiin perhevapaiden käyttöön. Eli miehet käyttää sen 10% vanhempainpäivärahapäivistä, naiset 93% hoitovapaan pitäjistä on miehiä ja niin edelleen. Eli kyllä tämä niin kuin omalta osaltaan uusintaa niitä ongelmia, mitä mekin valvontatyössä nähdään. Ja kyllä mä niin kuin luotan siihen, että valinnanvapaus hyvä, pakko parempi, eli kyllä tässä kohtaa niin kuin kiintiöt, jotta päästäisiin ikään kuin se kriittisen massaan, että oikeasti ne tilanteet ja käytännöt työpaikoilla lähtisi muuttumaan, koska isien on tutkimusten mukaan, muun muassa THL:n tämän perhevapaatutkimuksen mukaan vuosi sitten, joka ilmestyi, niin isät pystyy perustelemaan työpaikoilla, että mulle kuuluu nyt tämä ja tämä osa, eli mä haluan sen pitää. Työnantajatkin ehkä monet on lähtee siitä, että isä pitää sen osuutensa, mikä on nyt 9 viikkoa, mutta sen ylimenevät on sitten vähän niin kuin silleen, että vaatii lisäperusteluja, vaikka sitä siis ei pitäisi vaatia, mutta käytännössä vaatii. Eli kyllä mä sanoisin, että selkeästi suuremmat korvamerkityt vapaat isille on yksi niistä tekijöistä, mikä pitäisi huomioida. Ja toki sitten tässä on nämä sukupuolen moninaisuuteen ja muuhun liittyvät asiat myös, mutta tämä on minusta ihan avainasia. Kiitos. Haluatko Terhi vielä kommentoida? No kiitos mielellään. Mehän ollaan kyllä sitä mieltä, että naiset hoitavat tällä hetkellä kotia ja lapsia lähestulkoon ilmaiseksi. Ja tämä kotihoidon tuki toki tulee edullisemmaksi kunnille. Me ymmärrämme tämän tilanteen, mutta että tämä pitkät perhevapaat vaikuttaa kuitenkin kaikkien naisten työmarkkina-asemaan tällä hetkellä, huolimatta siitä, onko lapsia, eikö niitä ole, haluaako, saako mahdollisesti. Niin tämä vaikuttaa kaikkien uraan ja tähän tulevaan työelämään. Ja tähän on laskettu, että pelkästään jos on yhden kerran 3 vuotta perhevapaalla, niin palkka on 19% alhaisempi naisella, ja jos on 2 kertaa 3 vuotta perhevapaalla, palkka on noin 3 500, ja sen jälkeen on 20 vuotta eläkeikää, niin menettää lähes 30 000 euroa. Eli tämähän ei ole mitenkään kustannusvapaata naisille. Varmasti sinällään mukavaa aikaa, mutta tästä tulee paljon kustannuksia, ja sen takia naisjärjestöistä ollaan vähän pettyneitä siihen, että puolueiden ja työmarkkinajärjestöjen mallit valtaosin on kustannusneutraaleja. Eli kyllä tässä olisi nyt sellainen hetki, että pitäisi panostaa myöskin resursseja tähän
perhevapaa-uudistukseen. Sitä on vaikea tehdä hyväksi, riittävän hyväksi, kustannusneutraalisti. Ja se, että asenteet on toki tärkeitä, mutta jo tällä hetkellä miehet voisivat käyttää paljon enemmän näitä perhevapaita. Se on hyvin mahdollista ja asenteita voidaan muuttaa. Ja nähdään, että rakenteet tulee olla sellaiset, että miehet helpommin jatkossa jää myös kotiin. Sari, ole hyvä, saat. Jo, ihan lyhyt kommentti. Mun mielestä se, että me ei voida tehdä hyvää perhevapaa-uudistusta ilman resursseja on totta. Mutta sitten toisaalta myöskin yhteiskunnan pitää silloin, kun resurssit on rajalliset, tehdä päätöksiä siihen, mihin ne resurssit suunnataan. Tämä ei ole edustamani organisaation näkökulma, mutta tämä on minun henkilökohtainen näkökulma. Kotihoidon tuki on asia, joka esimerkiksi maahanmuuttajaväestössä passivoi naisia ja estää heidän kotoutumistaan. Ja meillä on yhä enenevästi määrin tämä kysymys myöskin tässä, ja meidän pitää saada maahanmuuttajanaiset myöskin työelämään mukaan. Ja sen takia me ei voida hyväksyä vain sitä, että kotihoito on ideologisesti joillekin liikkeille keskiössä. Jos me pitää löytää resursseja siihen, että me saadaan molemmat vanhemmat niihin tärkeisiin varhaisiin hetkiin mukaan, niin silloin meidän pitää arvioida koko tätä järjestelmää uudelta näkökulmalta. Kukaan ei ole kieltämässä perheiden valinnanvapautta. Meillä voi olla vaikka 18 vuotta kotona hoitamassa lastaan, jos perheen talous sen kestää. Mutta kyse onkin siitä, minkälaista tukea yhteiskunta tarjoaa perheille niissä resursseissa, mitä yhteiskunnalla kussakin hetkessä on olemassa ja valintoja pitää pystyä tekemään. Kiitos, Sari. Tytti, nopea kommentti. Joo, vielä. Ja ihan kaksi lyhyttä havaintoa. Ensinnäkin Suomessa on erittäin jyrkästi segregoituneet työmarkkinat. Pääsääntöisesti, jos karkeasti jaotellaan, naiset hoivaavat ja miehet tekevät näitä teknistaloudellisia, varsinkin vientialoja. Kysyn, voisiko tätä vinoumaa muuttaa myös tällä verenvapaa-uudistuksella siten, että jos miehet ottavat enemmän roolia kodeissa tapahtuvasta hoivasta, johtaisiko se siihen, että enemmässä määrin myös tätä muuta niin kuin stereotyyppisesti jakautunutta hoivavastuuta voitaisiin jakaa, ja miehet hakeutuisivat nykyistä helpommin myös yhteiskunnallisille hoiva-aloille ja päinvastoin. Et siinä mielessä tässä on tällainen muna-kana-ilmiö liittyen tähän palkkatasa-arvoon ja segregaation. Toinen havainto liittyy sit siihen, että perhevapaiden vastavainoksi pitää olla toimiva päivähoitojärjestelmä. Ja tämän nykyhallituksen suurimmaksi syntisäkiksi lasken sen, että subjektiivinen oikeus kokoaikaiseen päivähoitoon on romutettu, sillä nykyhallitus näyttää kyllä naisille paikkaa kotona. Et jos olet kotona, niin lasta on kotona hoivattava. Ja se on huutava vääryys, joka on korjattava, koska sillä edistetään sekä tasa-arvoista työmarkkinamahdollisuutta että lasten yhdenvertaisuutta. On aivan kestämätöntä, että lapset ovat keskenään eriarvoisessa asemassa sen suhteen, mikä on vanhempien työmarkkina-asema. Subjektiivinen päivähoito-oikeus kokoaikaiseen varhaiskasvatukseen tulee palauttaa. Kiitos, tytti. Nyt meidän täytyy siirtyä vähän eteenpäin. Antti saa vielä kommentoida edellä käytyä keskustelua. No, tai ainakin sen vierestä. No, ensinnäkin siihen, että moni selvityksessä tietysti miehet ajattelee, että se työnantaja suhtautuu nuivasti, mutta samoissa selvityksissä sitten yleensä osoittautuu, että työnantaja suhtautuu melko myönteisesti tänä päivänä, että missä se johtuu se ymmärrys, tai jompikumpi valehtelee. Ja me esimerkiksi olemme miessakeissa palkittu perheystävällisistä käytännöistä oleva työpaikka. Ollaan saatu tästä kunniamaininta ja tähän ollaan vähän tehty töitä, mutta se on ollut aika tämmöinen luonteva ja maanläheinen tapa. Ja näin ollen päästään taas siihen jatkumoon, että minähän edustan sitä matalapalkka-alaa, eli sosiaalialaa ja kolmatta sektoria, mutta vaimoni ei. Hän on kaupallisella alalla korkeassa toimessa. Ehkä saa noin puolet kuukausipalkkaa, mitä hän. Mutta me korkeasti koulutettu pariskunta olemme päättäneet kotona tehdä sen työnjaon aika perinteiseen malliin ja pääosin vaimoni toiveesta. Ja mä oon käyttänyt sitten kaiken sen, mitä mulle on jäänyt. Ja tietyllä tapaa se, että niin kun onko tässä joku jäänyt ymmärtämättä tai tehnyt väärin, että siinä on niin oikeasti asiat harkiten tehty näin. Et siis mä toivon, että siinä niin perhevapaa-uudistussa nimenomaan säilyy tämä mahdollisuus myöskin aika laajamittaisen itse niin kun valita, miten ne käyttää.
Kiitos. Sari, saat ihan nopeasti vielä kommentoida, mutta mä esitän teille nyt molemmille toiveen siitä, että ei tehdä tästä keskustelua, hallitus-oppositio-keskustelua, vaan keskitytään siihen tulevaisuuteen ja mitä tulevaisuudessa tehdään, jos sopii menettelytapa. Varhaiskasvatus on kaikille lapsille tärkeää ja se, että onko lapsi siellä hyvässä varhaiskasvatuksessa varhaisena vuosina on todella, todella keskeinen asia. On myöskin tärkeää, että me katsotaan resursseja siitä, että onko se kokoaikainen 7-17 kaikille se päivähoito-oikeus vai se, että me saadaan laadukasta varhaiskasvatusta silloin lapsille. Kun kerran kuitenkin tiedät hyvin tytti, että ne sosiaaliset tekijät siihen, että lapsille annetaan kokoaikainen päivähoitopaikka, toteutuvat. Kiitos. Sitten siirrytään seuraavaan aiheeseen, jota jo tuossa ensimmäisissä puheenvuoroissa vähän sivuttiin, eli raiskauksen määritelmään ja muihin väkivaltateemoihin. Muun muassa Nytkis mainitsi omissa hallitusohjelmatavoitteissaan, että suostumuksen puutteesta tulee tehdä raiskauksen pääkriteeri. Ja Nytkis ehdottaa lainsäädäntömuutosta myös seksuaalista ahdistelua koskevaan kohtaan. Haluatko tytti kertoa, että mistä tässä on kyse ja mitä tällä ajetaan takaa? No, yleensähän Suomessa seksuaalirikoslainsäädäntö seuraa lähinnä ruotsalaista ja saksalaista esimerkkiä, ja nyt siellä ollaan edetty paljon pidemmälle näissä kysymyksissä niin, että näissä molemmissa maissa suostumus on jo otettu raiskauskriteeristön kärkeen. Ja jostain syystä Suomi ei vielä ole tähän tarttunut, mutta nyt on aika tähän tarttua, ja tässä annan kyllä omalta puoleltakin kiitosta nykyisen hallituksen oikeusministeri Antti Häkkäselle, että hän on osoittanut kiinnostusta tähän kysymykseen, ottanut muun muassa meidät naisjärjestöt vastaan ja kuunnellut meidän viestiä ja toivomme, että saisimme aikaiseksi sellaisen rikoslain 20-luvun kokonaisuudistuksen, joka muuttaisi kertaheitolla nämä rikokset tämän suostumuskysymyksen ympärille, että ei enää olisi uhrilla tarvetta perustella väkivallan uhkaa ja niin edelleen, mikä on ollut monessa tapauksessa todella painostavaa ja entisestään uhria pahemmin traumatisoivaa. Tämä on ihan avainkysymys. Samoin tämä seksuaalisen häirinnän, verbaalisen häirinnän kriminalisointi, lakihan noudattelee yhteiskunnallista moraalia myöskin. Ja tämä MeToo-keskustelu ja muu on osoittanut, että näissäkin kysymyksissä on aika uudistaa lakia, ja jotta me oikeasti voidaan puuttua kaduilla tai somessa tai muualla tuolla tapahtuvaa häirintää, niin kyllä se vaatii myös rikoslaista uusia pykäliä. Kiitos. Terhi, ole hyvä. Kiitos. Kyllä tosiaan maailma on nyt muuttunut niin, että ei voida ajatella tätä raiskausta uhrin perusteella, vaan tekijän perusteella, ja meidän on nyt viimeistään muutettava tätä rikoslakia. Naisjärjestöjen keskusliitto on ollut tätä mieltä vuodesta 2010 lähtien. Ja toki taas on tosiaan seurattava, että Ruotsin, Yhdysvaltojen, Britannian mallia. Ja mehän tiedetään, että 70% uhreista ikään kuin jäätyy tässä tekotilanteessa. Tämä tuntuu meidän mielestä niin kuin pöyristyttävältä nykykäsitysten mukaan, miten edelleen voidaan lakia tulkita näin. Ja on hienoa, että 31 000 allekirjoitusta on tässä suostumuskampanjassa tällä hetkellä, jossa meidän järjestö myös on mukana. Ja tämän lisäksi, jos voi sanoa myöskin tästä ihmiskaupan lakien niin kuin erillislain säätämisestä ja ihmiskaupan vastaisen niin kuin uhrien aseman parantamisesta, irrottamista rikosprosessista myöskin tulisi säätää. Ja vielä tällä hallituskaudella toivotaan, että lapsiavioliitot Suomessa tulee olemaan historia. Kiitos. Viimalla oli seuraava puheenvuoropyyntö. Juuri tänään suostumuskampanja on julkaissut kuvan, jossa on lainaus suoraan multa. Meidän on yhteiskuntana ehkäistävä seksuaalista häirintää ja seksuaalisuutta loukkaavia tekoja. Lain ja asetusten tulee huomioida sukupuolen ja seksuaalisen suuntautumisen moninaisuus samalla, kun haitallisia normeja ja tabuja puretaan. Itsemääräämisoikeus on turvattava jokaiselle. Myös tässäkään kysymyksessä ei ole mun mielestä historian saatossa ymmärretty seksuaalista suuntautumista ottaa huomioon riittävästi sen moninaisuutta. Tietysti meillä on tilastoja, tiedetään, että mikä on niin kuin yleisintä muotoa aina väkivallassa, seksuaalisessa häirinnässä, JNE, mutta kun lähdetään muuttamaan asioita, lakeja, rangaistuksia,
niin ne täytyy tehdä ne tekstit, asetukset, tulkinnat siten, että huomioidaan, että periaatteessa kuka tahansa voi tehdä mitä tahansa. Meitä ei voi jättää näkymättömiin. Jokainen ihminen on kykenevä kuitenkin tekemään vahinkoa toiselle. Kiitos Viima. Sarille puheenvuoro seuraavaksi, ole hyvä. Kahden mikrofonin loukussa. Ihan samaa mieltä kuin edelliset puhujat tästä. Ja jos katsoo sitä meidän oikeuskäytäntöä, niin meillähän on ollut pitkään vallan semmoinen oikeudellinen prosessi ja peruslähtökohta siinä, että tekijän asemaa pyritään ja tekijän kuntouttaminen on keskiössä. Ja kyllä mä katsoin, että tämä uhrin asema ja uhrin oikeus on jäänyt hivenen taka-alalle tässä asiassa. Totta kai tekijöitä pitää kuntouttaa ja heille pitää antaa niin kuin uusia malleja, mutta kyllä uhrin asema täytyy nostaa keskiöön ja uhrin oikeus saada hoivaa ja hoitoa sen jälkeen, kun tämmöinen teko on kohdentunut heihin. Toinen asia, minkä mä nostan esille, on nämä lapsiavioliitot. On äärimmäisen tärkeää, että me saadaan mahdollisimman nopeasti meille se avioliiton solmimisen ikäraja 18 kaikille sukupuolille. Ja myöskin se, että mä itse toivon ja ajan vahvasti eteenpäin sitä, että Suomen lainsäädäntöön saadaan kirjaus avioliiton mitätöimisestä tai siten, että Suomi ei tunnusta alaikäisenä solmittuja avioliittoja. Ja tämä on tavallaan kysymys siitä, että me pystytään täällä taklaamaan tyttöjen hyväksikäyttöä ja myöskin estämään erityyppistä ihmiskauppaan liittyvää puliveivaamista. Kiitos. Tuolla taululla on kysymys, oli kysymys, joka liittyy seksin ostamisen kriminalisointiin. Ja minkä takia aihe on täällä taululla? Aihe on taululla sen takia, että se on näissä hallitusohjelmatavoitteissa mainittu. Siitä puhutaan kohta lisää. Haluaisin kuulla tähän Monikanaisten liiton toiminnanjohtaja Jenni Tuomisen puheenvuoron aiheeseen liittyen. Onko Jenni täällä paikalla? Sieltä löytyy. Aha, jaha, näin täällä luki täällä mun lapussa, mutta haluatko käyttää puheenvuoron silti, vaikka ei ollut sovittu tästä? Ja kysymys oli seksinoston kriminalisoinnista. Kyllä, ilmeisesti täällä, minulla lukee täällä lapussa näin, että tätä kommentoi omissa tavoitteissaan myös Monikanaiset liitto. No meillä on Monikanaiset liitossa hallitusohjelman tavoitteet tekeillä ja tämä on yksi asia, jota on pidetty esillä monta vuotta ja katsottaisiin, että olisi asia viedä sitä eteenpäin. Ehkä tässä kohtaa kuulisin panelistien näkökulmia, se olisi minusta arvokasta tässä, että me joka tapauksessa tullaan tätä nostamaan esille. Kiitos. Kiitos. Kuullaan panelistien puheenvuoroja ja sitten haluaisin, jos henkilö, joka laittoi kysymyksen tuonne taululle, haluaa myös esittää oman näkökulmansa nimenomaan seksityötä tekevien aseman hankaloittamiseen tai huonontamiseen liittyen, niin saa puheenvuoron käyttää sitten vielä, jos hän täällä salissa tällä hetkellä on. Mutta kuka haluaa aloittaa? No, Sarilla on mikki kädessä, niin ole hyvä. Kiitos. Seksin ostamisen kriminalisointi on aika vaikea asia itse asiassa ja siihen liittyy monta eri tasoa ja mun mielestä on mielenkiintoinen tämä ensimmäinen päätös siitä, että kun katsottiin, että seksin ostajat ovat tienneet parituksesta tai heidän olisi pitänyt pystyä epäilemään sitä ja kyse, että on alaikäisestä henkilöstä, niin he ovat saaneet tuomioon. Ja musta se on hyvä lähtökohta siihen, että miten meidän oikeuskäytäntöä sovelletaan siinä lainsäädäntökehyksessä, mikä meillä on olemassa. Mä haluaisin nostaa pari erityisryhmää tässä asiassa. Me paljon keskustellaan esimerkiksi vammaisten oikeuksista, seksuaalielämään, erilaisesta seksin avusteisuudesta, mikä on esimerkiksi työntekijöiden velvoite tai oikeus ja suoja tämmöisissä asioissa. Ja siinä mielessä mä en pidä tätä niin kuin yksinkertaisena asiana, mutta mä haluan korostaa sitä, että mitään sellaisia toimia, jotka tukevat ihmiskauppaa, tukevat naisten ja miksei miestenkin hyväksikäyttöä näissä asioissa, meidän pitää oikeustoimin turvata, että heidän ihmisoikeutensa ja koskemattomuutensa ja riippumattomuutensa ja turvallisuutensa tulee todetuksi. Mutta juuri sen näkökulman kautta, että tämä ei ole yksiselitteinen kysymys, niin on vaikea ottaa ihan suoranaista kantaa siihen, että sanoisin, että meidän pitäisi kaikissa tilanteissa seksin ostaminen kriminalisoida. Tytti, ole hyvä.
Joo, kiitos. Me on tätä pohdittu paljon ja Nytkiksen kanta on se, että Suomessa pitää kriminalisoida seksin osto pohjoismaisen mallin mukaisesti. Tämä on meiltä selkeä linjaus ja tämän mukaisesti me halutaan edetä. Sen lisäksi meidän mielestä tulee perustaa tällaisia pois prostituutiosta tukipalveluita niille prostituutiosta irtautumista haluaville, jotka tällaisia palveluita tarvitsevat. Ja tämmöisiä palveluita ei tällä hetkellä Suomessa ole, kuten ei myöskään ole sellaista viranomaista, joka keräisi luotettavaa tietoa suomalaisesta seksikaupasta ja seksityöläisten asemasta, ja tällainen vastuuviranomainen Nytkiksen mukaan täytyy perustaa. Sen lisäksi me halutaan, että ihmiskaupan uhrien auttamiseksi säädetään erillislaki, jossa ihminen pääsee auttamisjärjestelmään kiinni ilman, että tutkitaan ihmiskaupparikosta. Ja nämä pakkoavioliitot tässä tulikin jo käsiteltyä. Että meillä on niin kuin todella vahvoja kantoja ja näitä pitää viedä nyt yhteistuumin eteenpäin. Lisäksi nostan ihan tietoonne. Nyt eduskunnassa ollaan Anna Kontulan kanssa tehty lakialoite, mukana myös Eeva Piude, että ulkomaalaislaista pitäisi meidän mielestä poistaa karkotusperusteista epäily seksin myynnistä. Koska tämä on aika radikaali juttu niille maahanmuuttajanaisille, että he eivät niin kuin uskalla sitten lähteä hakemaan apua edes tämmöisissä vakavissa ihmiskauppatapauksissa, kun se on karkotusperuste tämän päivän ulkomaalaislaissa. Tällainen niin kuin aloite me ollaan yksittäisenä kansanedustajina eduskunnasta tehty ja liittyy tähän isoon kokonaisuuteen. Kiitos. Sitten oli Terhillä puheenvuoropyyntö vielä. Kiitos tosiaan naisjärjestöjen keskusliiton puolesta. Meillä on perustamisvuodesta 1911 lähtien ollut sama kanta seksinoston kriminalisoinnit ja vastaan. Ja nähdään, että tämä prostituution, ihmiskaupan, seksuaalisen hyväksikäytön yhteys, kuten on myöskin Euroopan unionin, Euroopan komission tutkimuksissa, on yli 90%. Nämä on niin kuin meidän mielestä todella vahvat perusteet tälle kannanotolle. Tämä on myöskin meidän hallitusohjelman tavoitteissa ollut vuosia. Ja nähdään hyvin nämä esimerkiksi Ruotsin ja muiden Pohjoismaiden kokemukset siitä käyttäytymisen muutoksesta, mitä tämä lakimuutos on saanut aikaan. Eli kompataan jäsenjärjestöjen monikanaiset liittoa tässä vahvasti. Kiitos. Viima, haluatko kommentoida vielä? Kyllä, kiitos. Olisinpa täällä pelkästään kansalaisaktivistina, niin pitäisin tässä kohtaa aika tiukankin puheenvuoron, mutta näin järjestön johtavana henkilönä asettelen sanani taiten ja sanon, että tätäkään kysymystä ei voi tehdä millään tavalla hätiköiten ja moralisoiden, vaan tämä on ehdottomasti kysymys, missä on valtavan monia puolia ja johon täytyy suhtautua kaikella intersektionaalisuuden ymmärryksellä, mikä tästä maasta vaan löytyy. Tähän ei ole helppoa ratkaisua. Kiitos. Haluaako joku yleisöstä käyttää seksityöntekijöiden puolesta puheenvuoron tai kommentoida tätä keskustelua? Mikäli ei, niin meillä valitettavasti loppuu paneelin aika, mutta koska meillä jäi nyt käsittelemättä yksi erittäin tärkeä teema, niin haluaisin siitä huolimatta antaa puheenvuoron ja vielä terveiset sekä näille järjestöille että sitten kaikille osallistujille, jotka täällä tasa-arvopäivillä osallistuu. Onko täällä paikalla uuden antirasistisen tasa-arvojärjestön FEMR:n edustajaa? Ei löydy henkilöä. No niin, no selvä. No sitten meiltä jää sitten tämä puheenvuoro nyt kuulematta. Sitten mennään seuraavaksi äänestämiseen. Eli nyt kun on tuosta äänestämisestä ja vaaleista puhuttiin tässä aikaisemmin, niin nyt päästään sitten, te pääsette antamaan äänenne jo tässä vaiheessa. Eli tuonne taululle sinne Slido-sovellukseen, johon voitte mennä siis puhelimella tai tietokoneella, osoitteeseen sli.do. Ja siellä sitten osallistua, liittyä tähän tasa-arvopäivien keskusteluun. Siellä pääsee äänestämään, mitkä teidän mielestä on niin sellaisia merkittäviä, merkityksellisiä asioita, jotka pitäisi
kirjata sitten tulevaan hallitusohjelmaan. Nämä vaihtoehdot, joita sinne on listattu, niin noudattelee nyt tätä tässä käytyä keskustelua ja sitten toisaalta taas sitä, mitä heidän hallitusohjelman tavoitteista on sinne poimittu. Eli puhelimella selain auki ja osoitteeseen sli.do. Siellä liitytään ilmeisesti johonkin tasa-arvopäivien alustalle, jonka salasana on tuo risuaita KE2018. Eikö näin? Joo, kysy vaan. Saa valita kyllä vaikka kaikki. Kyllä, ilman muuta. Tässä ei nyt rajoiteta lainkaan. Sitten tuonne taululle tulee noita tuloksia, mitä te olette äänestäneet. Saat vastata yleisö. Tuolla näkyy taululla, että miten niin tämä lapsiavioliitto on Suomessa mahdollinen, koska nykyinen avioliittolaki rajaa sen vain yli 18-vuotiaille. Näin on, pykälässä sanotaan, mutta sitten siellä on momentti, jossa täsmennetään, että oikeusministeriö voi myöntää poikkeusluvan hakemuksesta. Ja tämän poikkeusluvan perusteella Suomessa on todellakin myönnetty vuosikymmenten aikana lukemattomia avioliittolupia alle 18-vuotiaalle. Ja se on muuten erittäin tärkeää, että nyt emme mielissämme kytke tätä kysymystä lapsiavioliitoista tähän maahanmuuttajailmiöön. Kysymys ei ole näistä nyt tämän niin kuin turvapaikkakysymyksen myötä Suomeen tulevista lapsimorsiamista, vaan kun katsotaan vaikka viimeiset 20 vuotta taaksepäin, niin ihan kotimaisia suomalaisia lapsiavioliittoja löytyy, jossa erityisesti tytöt ovat olleet alaikäisiä ja jopa 14-15-vuotiaita tyttöjä on Suomessa mennyt ihan ennen tätä monikulttuurista maailmaa naimisiin. Ja nyt on kysymys siitä, että avioliittolaista pitää poistaa tämä mahdollisuus poikkeusluvan myöntämiseen. Ja tämän tyyppisen lakialoitteen olen eduskunnassa tehnyt ja olen erittäin tyytyväinen, että ministeri Häkkänen vie tätä asiaa nyt eteenpäin. Juuri näin, ja se on ollut itse asiassa menossa eteenpäin ennen tätä lakialoitetta, koska sitä asiasta on neuvoteltu oikeusministeriön kanssa tämän vaalikauden alusta, ja minusta on hyvä asia, että se menee eteenpäin, onko se kenen tahansa aloitteesta sitten sinne mennyt. Olennaista on myöskin tässä kohdassa nyt se, että me tarkastellaan tällaisia instituutioita kokonaisuudessa, myöskin eletään lainsäädännössä niiden muutosten kautta, mitä meidän yhteiskunnassa tapahtuu. Me tunnistetaan ne ilmiöt. Ja siinä mielessä nämä kaksi ovat erillisiä, mutta me kuitenkin puhutaan niistä meidän yhteiskunnan tunnustamista instituutioista, ja me ei voida tukea sen tyyppistä toimintaa, kun esimerkiksi nämä lapsimorsianten tilanne on. Jos Suomi ei tunnusta ja Suomi mitätöi, tai mahdollistaa mitätöinnin, niin minusta se on hyvää kehitystä eteenpäin. Kiitos. Onko meillä siellä taululla on nyt siis 67 vastausta, jos osaan tulkita oikein, ja onko nyt tärkeimpänä tavoitteena vastaajien 80% vastaajista on valinnut translain kokonaisuudistuksen sekä suostumuksen puuteraiskauksen määritelmäksi vaihtoehdot. Sitten siellä tulee sitoutuminen sukupuolitietoiseen budjetointiin ja tasa-arvon edistäminen kaikissa tärkeissä reformeissa. Loistavaa. Erinomaista. Siellä on vielä toinen äänestys, eikö niin? Tai tämmöinen vastaus, kysymys-vastaus-osio, johon voitte vastata sillä aikaa, kun meidän panelistit täältä siirtyy paikoilleen ja valmistaudutaan Maalinin pitämään sukupuolitietoiseen taukojumppaan, jos muistin tämän oikein. Mutta sinne saa nyt vastata siis tuonne Lido-sovelluksella, että mikä mielestäsi on tärkein toteutettava tasa-arvoasia. Eli saa ihan vapaasti itse kirjoittaa ja sinne runoilla sitten mitä haluaa. Ei tarvi valita mistään valmiista vaihtoehdoista. Kiitoksia panelisteille. Erinomainen keskustelu, jota olisi voinut jatkaa tietysti koko päivän. Toivottavasti olette täällä meidän seurana vielä loppupäivänkin. Ja huomenna mies, annetaan heille vielä aplodit ja siirrytään seuraavaan. Seuraavana siis Malin Gustafsson, Equalitan perustaja, ja eikö näin, että Equalita täyttää 10 vuotta tänä vuonna, eli 2008 on perustettu. Loistavaa, siinä on varmaan pieni viive ennen kuin se
lähtikö se käyntiin? Juh, no niin, yes, loistavaa. Yes. Kiitos. Okei, tauko jumpaa. Joo, mä mietin vähän, että millä tavalla mä saadaan ihmiset liikkumaan. Ja mä oon muuttanut tämä harjoitus monta kertaa. Ja nyt tämä on se viimeinen versio, mikä me tehdään. Ja mä... Nyt katsotaan, missä me ollaan. Mä ajattelen ensin, että mä haluan näyttää teille pieni video. Ja nyt kun on, meillä on striimi ja ne ei kuule mitään, siksi me nyt tehdään, että ei kukaan kuule mitään, okei? Mutta täällä on tekstaus. Ja mä toivon, että se menee aika nopea, siksi se on tosi nopea video. Ja sen jälkeen me käydään aika läpi. Mä haluan sitten, että me nostetaan ylös. Mutta nyt tehdään pieni... Okei. Ja se on englanniksi. Onko kaikki valmiina? Okei, nyt lähdetään. Okei. Tämä oli nyt todella nopea. Ja mulla on myös... Olen tehnyt normitietoinen työ aika pitkään nyt, eikö 10 vuotta, niin kauan kuin Equaliita melkein on ollut olemassa. Ja mä ajattelen tänään antaa teille 3 semmoisia askeleita, kun haluatte tehdä enemmän normitietoista työtä. Ja kun aikataulu on myöhässä, mä ajattelen, että me ei tehdä niin nopea kuin tämä video, mutta kuitenkin aika semmoista tempo. Ja se ensimmäinen askele on se, että tullaan normitietoinen. Ja sitten esimerkiksi mun työssä voi olla, että esimerkiksi tämmöinen video voi olla yksi tapa antaa ihmisiin semmoinen tietoisuus, että joo, kyllä normeja on ja kyllä niillä on myös vaikutuksia. Ja niillä on seurauksia. Ja ehkä mä en aina huomaa, mikä se voisi olla yksi osana tätä esimerkiksi vähemmistöä. Ja mä ajattelen nyt, että kun teema ja kun femmääri myös ei ole paikalla, minä valkoisena ihmisenä yritän nyt myös ottaa vähän vastuulla tätä, että me myös tuodaan valkoisuus tähän pöytään tänään. Ja mä haluan, että kaikki nyt nosta vähän ylös, siksi te olette istunut niin kauan. Ja sitten te löytää yksi pari, joku joka sä et tunne. Ota, tule pariksi jokun kanssa, joka sä et oikeasti moi tunne. Nyt moi haastan tämän no ollaan, haasteen. Kyllä. Joo, kyllä. Niin. Mitä, oliko meillä joku? Eikö, laitanko mä tänne kiinni? Okei.
Okei, kiitos. Tämä on semmoinen lämpäri nyt tähän lounaan, että mä haluan myös, että lounan aikana yrittää, se on tosi hauska nähdä nämä kaverit, jotka teette, kollegat, jotka teette on nähnyt pitkän aikaan, mutta mä haastan nyt kaikille myös lounan aikana tutustua uusia ihmisiä, siksi tämä on myös yksi tapa, mitä me pääsemme vähän semmoinen inklusiivinen toiminta myös tämän kentällä. Nyt mä haluan, että te sun omassa päässä sä mietit ja sitten sä voit jakaa sun ajatuksia sun parin kanssa. Mä haluan, että kaikki ihmiset, jotka täällä huoneessa nyt on, joka ei ole POC, siis kaikki POC-ihmiset, te tiedätte ketkä te ovat. Te ei tarvitse, te voitte vaan nyt nauttia vähän täällä. Kaikki te muut, mä haluan, että te nyt, sinä nyt mieti. Milloin oli ensimmäinen kerta, tai yksi niistä ensimmäisiä kertoja, kun sä tajusit, että olen valkoinen? Jos et muista se ensimmäinen kerta, yritä muistaa yksi kerta, kun sä tajusit ja huomasit, että olet valkoinen. Mieti, mä antan nyt kaikille minuutin aikaa miettiä, mitä se tuntui, mitä tapahtuu, missä sä olit. Okei. Yksi minuutti mietitään yhdessä. Saa jumppaa saman aikaan. Reetta kysyy. Se on hyvä. Vähän stretchaa. 40 sekuntia oli ihan hyvä aika. Nyt mä haluan, että teillä nyt on minuutti aikaa kerro sun uusi kaverille lyhyesti, missä se oli, miten se tuntuu. Okei, ole hyvä. Kerto. Nyt on toinen kaverin vuoro, jos ei ole vielä vaihtanut. Okei, kiitos. Siellä oli minuutti jo. Kiitos. Te voitte jatkaa lounan taukon aikana. Nyt mä haluan tietysti kuulla, haluatko joku jakaa, mitä te kuulitte, kun te keskusteltiin nyt parin kanssa tai esitelti parin kanssa? Mä tuun, siellä takana on yksi mikki esimerkiksi. Saanko mä maalin? Joo, tietysti mulla saat. On mikki valmiina, niin yes. Mä koska tämä on mun mielestä sellainen oivallus, jonka mä toivoisin, että myös laajemmin ymmärrettäisiin. Mä olen itse kuullut vähemmistöön, mä olen saamelainen, ja ihmisten on hirveän vaikea ymmärtää, että myös saamelaiset, jotka näyttävät samalta, ja jotka näyttää valkoisilta ja näyttää siltä, että he kuuluu niin kuin enemmistöön, kokee rakenteellista syrjintää ja niin kuin rasismia, ja kokee myös sen aika haastavana sen tilanteen, että joutuu myös semmoisissa tilanteissa, joissa halutaan, että vähemmistöt saavat puhua, niin joskus silloin tulee ikään kuin syrjityksi monelta puolelta sen takia, että ei oikein kuulu välttämättä kenenkään. Kiitos hyvästä puheenvuorosta. Ja täällä tulee myös enemmän semmoista normitiedosta, että mitä, siksi mä myös sanoin, että kun mä en voi täällä määritellä, kuka tästä huoneessa on. Ja se tietysti,
jos se ensimmäinen askel on se, että mä tulen tietoisia, että minkälaisia normia myös, että millä tavalla mä oon se normi esimerkiksi tänään tässä, tänään ja huomenna esimerkiksi, ja mitä se tarkoittaa. Minkälaisia etuoikeuksia minulla on, ja millä tavalla mä antaa tilaa ja ääni toisille ihmisille. Nyt täällä on vain ihonväri. Se voi olla myös semmoista, että voi olla vähän helpompi nähdä, mutta mä en tiedä, minkälaista erilaisia sukupuolia, seksuaalivähemmistöjä täällä on, tai vammaisuuksia, joka ei ole näkyvissä. Seuraava askel on tietysti se, kun mä tiedän, että okei, joo, mulla on semmoinen valtapositio täällä 2 päivää. Millä tavalla mä voin olla vähän luovaa ja myös astua taaksepäin vähän, antaa tilaa toisille ihmisille. Ja tämä on se, ehkä se haastavin joskus, että mitä tämä nyt oikeasti tehdään. Mutta mä huomaan mun työssä myös, että kyllä koko ajan löydetään, jos meillä vaan annetaan sitä mahdollisuus miettiä. Ja miettiä yhdessä. Esimerkiksi me valkoiset ihmiset tarvitsee miettiä tämä. Tietysti me voi kysyä POC-ihmisistä, mutta kyllä mun mielestä tämä on myös meidän työ. Joo, ja tämä oli oikeasti se pieni isku, vaikka se nyt ei ole niin paljon jumppa, mitä mä haluan, että teillä on nyt mukana näistä 2 päivää eteenpäin. So, kiitos tästä ja ihana lounas ja muista. Ei vielä, siirrytä lounaalle. Sorry, anteeksi. Joo. So, kiitos minusta ja nähdään lounalla ja annan puheenvuoro takaisin. Loistavaa, kiitos Maalin. Meitä ja lounasta erottaa siis vielä EIGEN, Euroopan tasa-arvoinstituutin viestintäpäällikkö Mira Banerjeen puheenvuoro. Ja hän varmasti itse esittelee itsensä vielä tarkemmin, mutta EIGE on ikään kuin tällainen, eikö näin, että tasa-arvotiedon keskuksen eurooppalainen isosisko, joka tuottaa myös tietoa sit Eurooppa-tasolla tasa-arvoasioista. Mutta ole hyvä, Mira, mennään suoraan sinun puheenvuoroosi. Näin. Okei. Ja niin. Joo, hyvää alkuiltapäivää, vai ollaanko vielä taidetaan olla aamupäivän puolella. Ei ole mikään mukava tilanne olla teidän ja lounaan välissä, mutta toivottavasti nyt kuitenkin pysytte tässä vielä matkassa mukana. On ollut tosi mielenkiintoinen ja intensiivinen aamupäivä myös mun näkökulmasta. Mä oon tosiaan Mira Banerjee ja mun nimi. Mä oon suomalainen ja Suomessa syntynyt ja kasvanut ja kouluni käynyt, mutta sitten minä asunut aika paljon pois täältä. Ja mä voin olla vähän hapuillen välillä jonkun sanojen kanssa, niin olkaa ymmärtäväisiä. Sitä, ja voin joskus ehkä hakea jostain englannista jotain vähän apua, mutta eiköhän tästä selvitä. Tosiaan niin on ollut tosi kiinnostavaa kuunnella näitä puheenvuoroja tässä aamupäivällä, ja mä huomaan, että puhutte tosi paljon niistä teemoista, mistä meilläkin tuolla EIGEssä nyt puhutaan ja mitkä on siellä poliittisella agendalla. Ehkä ihan pikkusen tosiaan tarkennan, että mikä putiikki tämä on. Eli EIGE-kirjaimet tulee sanosta European Institute for Gender Equality. Me ollaan EU-virasto, eli me ollaan osa tätä isoa byrokraattista EU-koneistoa, mihin kuuluu komissio ja EU-parlamentti ja neuvosto. Ja sen lisäksi noin 40 EU-virastoa, jotka keskittyy sitten vähän eri politiikan alueihin, missä on katsottu, että on tarpeen olla joku tämmöinen vähän vahvempi yksikkö. Me ollaan aika uusi virasto, eikä perustettiin 10 vuotta sitten. Ensi vuonna tulee 10 vuotta täyteen ja ollaan tosiaan istutaan viehättävässä Vilnassa. Meitä on 50 siellä töissä. Me ollaan tämmöinen pikku Eurooppa, meitä on 18 maasta eri kollegoita. Suomesta meiltä on mun lisäksi on yksi toinen. Ja me ollaan, meidän tehtävänä on olla, me ollaan tutkimusyksikkö, me ollaan tutkimusvirasto, ja meidän tehtävänä on koota ja analysoida tilastoja ja tehdä tutkimuksia siitä, mitä tasa-arvon alueella tapahtuu. Mutta me ei olla tutkimusyksikkö tai tutkimuslaitos semmoisessa akateemisessa mielessä, vaan me tehdään semmoista tutkimusta, mitä politiikan tekijät tarvitsee tehdäkseen
tasa-arvoa tukevaa ja edistävää politiikkaa ja poliittisia päätöksiä sekä EU-tasolla että jäsenvaltioiden tasolla. Me ollaan sinänsä yksi itsenäinen toimija, että meitä ei suoraan komissio sanelle, mitä meidän pitää tehdä, mutta meillä istuu jäsenmaat meidän hallituksessa, eli pääsääntöisesti sieltä tulee aina sitten ne ohjeet ja määräykset, että mihin me meidän resursseja laitetaan. Tosiaan me ollaan pienet, meitä on 50 on tuossa slaidilla ja 50 meitä siellä istuu, mutta oikeasti meitä on 27, jotka on niin kuin sopimuksella siellä, että loput on sitten harjoittelijoita tai kansallisia asiantuntijoita tai muuta tilapäistä tukihenkilökuntaa. Eli meitä on 27 ihmistä ja 28 jäsenmaata, joille me tehdään töitä, niin siitä voitte vähän päätellä, mitkä on meidän haasteet. Me katsotaan tasa-arvoasioita hyvin laajasta vinkkelistä. Me tehdään hyvin eri alueilla töitä ja tutkimuksia ja kootaan resursseja. Mä näytän tämän slaidin nyt sen takia teille, että täällä on varmaan ihmisiä, jotka tekee kaikilla näillä eri kentillä työtä, niin meiltä löytyy resursseja, meiltä löytyy tutkimustietoa, meillä löytyy EU-tason informaatiota tasa-arvon kentiltä hyvin, hyvin eri alueilta. Tilastot on niin kuin se meidän juttu, että jos te ajattelette tilastoja ja tasa-arvoa, niin eikä on aika hyvä paikka aloittaa. Sitten meillä on semmoinen toi alimmainen boksi tuossa, toi Pekingin toimintaohjelman seuranta, niin se on meidän semmoinen ihan erityistehtävä, mikä meillä on ollut ihan siitä lähtien, kun tämä toimisto on perustettu. Ja siihen kuuluu semmoinen rooli, että jokainen EU-puheenjohtajamaa voi valita, että minkä tavoitteen Pekingin toimintaohjelmasta ne haluaa ottaa erityisseurantaan. Ja sen mukaisesti me sitten tehdään joku tutkimus, joka tukee sitä ja joka tukee sitten sen puheenjohtajamaan agendaa. Et esimerkiksi nyt Itävaltaan puheenjohtaja just tällä hetkellä, niin me ollaan tehty niille semmoinen tutkimus digitalisoinnista ja siitä, minkälaisia riskejä ja mahdollisuuksia se antaa nuorille ihmisille. Se on tutkimus, mikä julkaistaan nyt tämän viikon lopulla. Seuraava puheenjohtajuus on Romanialla. Romanialaiset haluaa katsoa vähän vielä keskustelun alla, mutta siinä näyttäisi, että oltaisiin menossa siihen suuntaan, että katsotaan palkkaeroja naisten ja miesten välillä. Ja sitten seuraava on tosiaan sitten Suomen puheenjohtajuusmaa, ja sitä tässä nyt aloitetaan pikkuhiljaa valmistelemaan. Ja täällä moneen otteeseen kuuluu, että miten tärkeä vaikuttamisen paikka se on, ja se on todella hyvä ja tärkeä vaikuttamisen paikka, ja siinä mahdollisuus nyt laittaa näitä tasa-arvoasioita tosiaan sinne puheenjohtajuusagendalle ja EU-keskusteluihin. Ja me ollaan ilman muuta siinä sitten auttamassa ja tukemassa ihan niin paljon kuin vaan pystytään. Niitä keskusteluja nyt aloitetaan. Et tällä hetkellä nyt suomalaisten kanssa keskustellaan siitä, että katsottaisiin vähän tämmöistä horisontaalista, mitä on tapahtunut Pekingin sopimuksen jälkeen 25 vuotta, kun on kulunut, niin mihin suuntaan on menty. Mutta niin siitä nyt parhaillaan käydään keskusteluja. Mutta tänään meidän teemana on tämä tasa-arvoindeksi. Eli kun Reetta ja kumppanit rupesivat miettimään tämän tilaisuuden järjestämistä ja päätti, että teemana olisi tasa-arvon mittaaminen, niin ottivat meihin yhteyttä ja kysyivät, voisiko me tulla kertomaan tästä indeksistä. Ja mehän tietenkin mielellään kerrotaan, koska tämä tasa-arvoindeksi on meidän semmoinen lippulaivatuote. Se on niin kuin eurooppalaisittain semmoinen hyvin vakaa ja arvostettu ja hyvin, hyvin tunnettu tapa mitata tasa-arvoa. Ihan vaan niin kuin tunnustellakseni tätä teidän tilannetta, niin kuinka moni teistä tuntee meidän tämän tasa-arvoindeksin ennalta? Aika moni tuntee, okei. Okay. No mutta ei se mitään, koska mä kerron vähän siitä nyt, että mitä me nähtiin siitä tasa-arvoindeksissä Suomen osalta näitä 2017 julkistetusta versiosta. Julkaistu tämä joka toinen vuosi, eli tämä on aina tämä välivuosi vähän semmoinen, että ei ole nyt kauheasti uutta sanottavaa, että vuonna 2019 tulee sitten seuraava indeksi, mutta sen jälkeen me ruvetaan tekemään sitä joka vuosi, että sitten saadaan vähän tiuhempaan teille uutta tietoa. Mutta ehkä ihan lyhyesti siitä, että mitä me tuosta indeksistä saadaan ulos, kun sitä luetaan, niin on muutama tärkeä asia, mitkä pitää
mitkä pitää ehkä niin kuin, silleen pitää mielessä, että sitä tulee käytetyksi oikein. Yksi on se, että se on tasa-arvoindeksi naisten ja miesten välillä. Ja täälläkin on nyt tänä aamuna puhuttu useampaan kertaan siitä, että se on aika kapea tapa nähdä tasa-arvo. Ja me ollaan siitä erittäin tietoisia ja erittäin mielellään laajennettaisiin tasa-arvoindeksi myöskin kattamaan muita sukupuolia. Mutta toistaiseksi niin, tämä on se, miten meidän hallitus on halunnut tämän profiloida, ja se on yksi asia, mihin toki voi sitten jäsenmaat laittaa vähän painetta, jos halutaan laajentaa sitä laajemmaksi. Tämä on tietysti meille myöskin niin kuin tämmöinen tilasto-ongelma, niin kuin varmasti tiedätte, että me ei pysty tekemään mitään, jos meillä ei ole tilastoja, ja valitettavasti aika useasti tilastot on tämä naismies ja on perusteella vielä. Sitten toinen, mikä on tärkeää, että näitä tuloksia kun katsoo ja ihmettelee, että miksi Suomi saa semmoisia tuloksia, kun saa, niin tähän vaikuttaa tähän indeksin laskemiseen naisten ja miesten väliset erot. Eli tämä ei ole sillä tavalla, että eikä esimerkiksi naisten hyvinvointia tai naisten suoritusta, vaan se, että mikä se on se ero naisten ja miesten välillä. Että se on se, mitä tämä indeksi mittaa. Ja sitten se mittaa toista tärkeää asiaa, ja se on yhteiskunnan hyvinvointi. Eli me ollaan yritetty tällä laskukaavalla kompensoida sitä tilannetta, että me ei nähtäisi, että jossain maassa, jossa esimerkiksi sanotaan, että työttömyys on 70% ja jossain toisessa maassa työttömyys on 20%, mutta sukupuolten välinen tasa-arvo on sama, niin että ne ei saa indeksissä silloin samaa lukemaa, vaan se, että ylipäätään että yhteiskunta voi hyvin ja naisilla ja miehillä menee hyvin, niin se otetaan huomioon tässä indeksilukemassa. Se on tärkeää ymmärtää, koska joskus voi olla niin kuin, että kuin me ollaan näin korkealla, vaikka meillä on näin isot erot tässä vielä. Ja nyt kun mä julkaisin tämä 2017 indeksi, niin me ensimmäistä kertaa nähtiin 10 vuotta taaksepäin. Ja se on se, mitä me ollaan nyt yritetty tuoda tähän myöskin EU-tason keskusteluun, että tasa-arvo muuttuu hitaasti, ja me, kun me tehdään kansainvälistä tilastotutkimusta, niin meidän data on aina vähän myöhässä, niin me ei pystytä reagoimaan ihan siihen niin kuin uusimpiin tilanteisiin ja tapahtumiin ja muutoksiin yhteiskunnassa. Missään yhteiskunnassa, mutta se mitä me pystytään näkemään on, että mihin tämä suunta on menossa. Ja se on se, mikä me nyt ensimmäistä kertaa pystytään nyt tällä 2017 indeksillä kertomaan. Ja sitten me tehtiin siihen pari uudistusta. Tämä oli nyt kolmas versio, mikä me julkistettiin. Me tehtiin pari uudistusta. Nyt meidän koko tässä analyysissä on mukana tämä risteävän eriarvoisuuden analyysi. Se on vielä aika alkutekijöissä, mutta me katsottiin sitä, että ei pelkästään verrata, että miten naisilla menee, miten miehillä menee, vaan katsottiin myös naisten väliltä, että miten siihen tilanteeseen vaikuttaa koulutustaso, miten siihen vaikuttaa ikä, miten siihen vaikuttaa perhekompositio, miten vaikuttaa vammaisuus. Tämmöiset asiat, tai synnyinmaa, onko syntynyt siinä maassa, missä asuu vai jossain muualla. Niin me saatiin vähän lisää nyansseja siihen analyysiin. Ja mä sivuan vähän niitä, kun mä käyn nyt tuloksiin läpi. Ja sitten toinen, mikä me nyt kehitettiin tähän, on tämmöinen mittauskehys naisiin kohdistuvaa väkivaltaa vastaan. Tämä on nyt naisiin kohdistuva väkivalta, se on tässä indeksissä, että siinä ei ole miehiin kohdistuvaa väkivaltaa laskettu. Siinäkin mun täytyy sanoa tämmöinen pieni ehkä varaus, että se on, meillä on hirveän isoja ongelmia saada tilastoja siihen, että se on se yksi niin kuin iso ongelma tässä koko väkivaltaan liittyvään politiikan tekemiseen on se, että se data on niin epäharmonisoitua eri maissa, me saadaan hyvin erilaisia tietoja eri maista ja monista maista sitä on hirveän vaikea saada. Mutta se mitä me tehtiin nyt tällä kertaa, me yritettiin kehittää se kehys, että miten sitä voisi mitata, kun sitä dataa toivottavasti ajan myötä rupeaa tulemaan ja tehdään kovasti töitä sen eteen, että dataa saataisiin. Tällä hetkellä nämä lukemat, mitä me tässä lasketaan, niin perustuu siihen Perusoikeusviraston tekemään tutkimukseen vuonna 2012. Se on aika vanhaa tietoa. Okei, no, mutta jos me kokeillaan tätä slaidoa nyt, niin pysytään hereillä tässä ennen lounasta. Eli nyt meillä on oma koodi EIGE, hashtag EIGE. Koodi, niin jos kirjaudutte ulos siitä edellisestä ja laitatte tuohon tuon EIGE-koodin, niin
kun jatketaan vähän tällä trenditeemalla, niin mitä luulette, mikä EU-jäsenmaista on parantanut eniten tasa-arvoonsa 10 vuodessa? Joo, kirjautukaa ihan kaikessa rauhassa. Että on tosiaan täällä puhuttiin tässä aamupäivällä siitä, että Suomessa on tullut takapakkia ja se on vähän semmoista huolta herättää monessa maassa nimenomaan tämä kehitys. Näytä vaan. Okei, täällä on Espanja, Malta, Tanska, Viro. On saanut aika paljon ääniä. Ruotsi on aina hyvä ehdotus. Odotellaan hetki vielä. Kukaan ehdota Suomeen? Okei, nyt mä luulen, että meillä alkaa olla tässä aika hyvin toi kärki. Viro, Espanja, Malta ja Ruotsi. Ihan hyviä ehdotuksia. Viro, Malta, okei. Okei. Eli toi on 4 kärki meillä selvästi, Viro, Espanja, Malta ja Ruotsi. Okei, hyvä. No sit mä paljastan teille tämän. Eli tässä nyt tulee tää meidän ja Ruotsihan on niinku aina tää paras oppilas täällä. Mutta se miten pitää katsoa kalvoa on se, että toi musta pieni poikkiviiva, mikä on tuossa, niin se on se lukema, missä se maa on ollut 10 vuotta sitten. Ja sitten se, mihin toi pylväs nyt päättyy, niin se on missä kohdassa ollaan nyt. Ja itse asiassa että voittaja tässä kilpailussa on Italia, joka on, jos katsotte, se on nyt vielä vähän siinä keskiarvon alapuolella, mutta se oli 10 vuotta sitten ihan siellä häntä päässä EU-vertailussa. Ja nyt se on noussut hyvinkin tohon keskivaiheeseen. Et sit mitäs muita ehdotuksia? Meillä oli Viro. Siis mä nyt näen Viroa. Tuossa Viro on noussut kanssa ihan mukavasti, ei mitään niin kuin hirveätä hyppäystä, mutta ihan hyvin. Malta on itse asiassa, Malta on, on vaikea hahmottaa jotenkin tätä pylvästä, mä katson tästä. Joo, Malta on kanssa noussut ihan hyvin. Ruotsikin on jatkanut hyvää kehitystä ja sitten meillä oli vielä Espanja, joka se on toi Slovakia. Slovakia on noussut tosi hyvin ja Kypros on noussut aika hyvin. Ja Malta on tosiaan kanssa noussut aika hyvin. Joo. Mutta Italia voitti tämän kilpailun ja siitä oltiin Roomassa tässä alkuviikossa niiden kanssa analysoimassa tätä tulosta ja katsomassa vähän, että mitä ne siitä voi oppia ja miten ne pääsee eteenpäin. Mutta oikeastaan se, minkä mä halusin teidän tästä nyt kiinnittää huomiota, kun katsoit tätä Suomen pylvästä, niin siinä on niin kuin oikeasti niin ei ole oikein tapahtunut yhtään mitään. Et ei se nyt suorastaan takapakkia mennyt, mutta ei sitä kyllä oikein voi kasvuksikaan kutsua. Ja jos katsoo sitä, että miten niin kuin 10 vuotta sitten Suomi oli vielä ihan siellä niin kuin selkeästi niin kuin siinä kärkikastissa, niin nyt siellä on monta maata, jotka on tulossa ihan rinnalle. Että on mielenkiintoista nähdä sitten seuraavassa indeksissä, että miltä se kehitys näyttää. Ja näillä sanoilla myöskin niin kuin kovasti olen tukemassa sitä, mistä tässä aamupäivällä puhuttiin, että on oikeasti nyt on niin kuin korkea aika ja tosi tärkeää katsoa, että missä ne ongelmat on ja miten niihin voidaan puuttua ja saada tämä kasvu tästä uudestaan hyvälle mallille. Et toki Suomi edelleenkin tässä EU-vertailussa on 3. paras, että ei nyt pidä heittäytyä liian itsekriittiseksi, mutta tämä trendi on aika huolestuttava.
Ja tämähän ei toki niin kuin millään muotoa tämä indeksi ole tarkoitettu sillä, että kisataan naapurin kanssa ja katsotaan kukaan parempi kuin toinen, mutta antaa semmoisen viitekehyksen, kun katsoo, että mitkä asiat meidän maassa on ongelmia, niin voi vähän katsoa, että onko se semmoinen yleinen asia, mikä nyt liittyy tämmöisiin muihin trendeihin, vai onko se niin, että nämä on asioita, mitkä on erityisiä meidän yhteiskunnassa juuri, ja ehkä sitten voi katsoa vähän, että kenen kanssa voisi jutella, että missä maassa ne asiat on hoidettu eri tavalla. Mut kaiken kaikkiaan ne, jotka seurasivat meidän indeksijulkistusta vuosi sitten, ne näki näitä etanoita, jotka meillä kulki siellä meidän viestintämateriaaleissa joka paikalla. Kaiken kaikkiaan tämä koko EUn kehitys on niinku todella hidasta, jos ajattelet, että 10 vuodessa on menty 4,2 prosenttiyksikköä ylöspäin, niin se on ihan matelluvauhtia, ottaen huomioon kaiken sen työn ja sen historian ja kaiken, mitä tässä on tehty. Ja hyvä uutinen ehkä on se, että mikään maa niin kuin keskimäärin ei ole mennyt taaksepäin, mutta tämä vauhti on kyllä ihan huomattavan hidasta. Niille, jotka ei tunne indeksiä niin hyvin, niin tämä on se tapa, millä me mitataan tasa-arvoa. Eli me ollaan valittu 6 eri yhteiskunnan osa-aluetta, jotka on nyt linjassa EU-työn kanssa, EU-tavoitteiden kanssa, että meillä on se viitekehys tulee aina sieltä. Ja nämä on EU-lukemat, mitkä te näette tässä. Ja jos katsotte noita nuolia, niin noi vihreät nuolet, jotka menee ylöspäin, niin tarkoittaa sitä, että tasa-arvo on parantunut 10 vuodessa. Ja se punainen nuoli, joka menee alaspäin, niin se tarkoittaa, että tasa-arvo on mennyt alaspäin. Ja tämä oli niin kuin meillekin aikamoinen yllätys, että se takapakki on tullut tuolla ajan sektorilla. Eli siinä, miten paljon naiset ja miehet käyttää aikaa kotitöihin ja lapsista ja vanhuksista huolehtimiseen, verrattuna sitten siihen, että kuinka paljon aikaa jää vapaa-ajan toimintaan ja harrastuksiin. Ja siinä on nyt näyttää siltä, että naiset on ottamassa, naisilla on tällä hetkellä isompi taakka kannettavana kotitöistä kuin 10 vuotta sitten Euroopassa keskimäärin. Katsotaan se Suomen osalta vähän enemmän. Ja ehkä yksi asia myöskin, mikä tästä nyt niin kuin on hyvä huomata, on, että toi valta, eli päätöksentekijät, kuka näissä yhteiskunnissa päättää, miten asioita hoidetaan ja miten raha jaetaan ja niin edespäin, niin se on ollut se kompastuskivi EU:ssa koko ajan. Se on ollut aina se matalin lukema, ja se on edelleen matalin lukema, mutta se on toisaalta myöskin se, missä nyt on eniten kasvua ollut 10 vuodessa, eli siinä nyt on nyt sitten toimenpiteet, näyttäisi, että olisi vähän niin kuin puremaan päin. Okei, eli sitten, sitten tehdään semmoinen harjoitus, että katsotaan tätä Suomen kannalta. Ja tässä nyt on tämä koko lukema, eli kun kaikki noin 6 eri osa-aluetta lasketaan yhteen ja niistä keskiarvo, niin Suomen lukema on 73,3, kun se keskiarvo on siellä 60 korvilla, eli toki me nyt ollaan siitä hyvin sitä keskiarvosta ylempänä, mutta jos katsoo, että EU:ssa se kasvu oli 4,2 yksikköä ja Suomessa on 1, niin siinä näkee, että huomattavasti keskimääräistä hitaammin on Suomessa tasa-arvo kehittynyt. Ja nyt sitten, ennen kuin mä uppoudun näihin kaikkiin tilastoihin, millä mä aion teidät uuvuttaa nyt lounaaseen asti, niin otetaan vielä yksi slaidoharjoitus. Eli mitä sä arvelette, että millä näistä alueista on Suomen suurimmat haasteet? Onko ne osaamisessa, eli koulutuksen alueella, ajankäytössä, päätöksenteossa, terveydessä, työelämässä vai rahajakautumisessa? Sieltä löytyy varmaan toinen slaido. Niin mikä on teidän näppituntuma? Thank you.
raha näyttäisi olevan niin kuin aika vahvasti tuossa kärkisijalla. Okei, nyt meillä on aika hyvin tuossa vastauksia. Eli tältä nyt niin kuin näyttää teidän nappituntuma, ja tämä on itse asiassa aika mielenkiintoista katsoa, koska joo, raha on itse asiassa niin kuin, rahan osalta on aika hyvä tilanne eurooppalaisessa vertailussa. Valta vähän heikompi, aika on kolmanneksi paras, työ on vähän huonompi, mutta tiedättekö mitä, se missä suurimmat haasteet on, niin se on osaamisessa. Ja se on, ymmärrän, että sitä on vähän ehkä vaikea, niin kun oikein. Nyt ei näy nämä kalvot ihan nyt pitäisi. Ymmärrän, että sitä on vähän vaikea arvioida Suomessa, joka on tämmöinen suuri osaamisen mallimaa kantaa suurta sädekehää maailmalla siitä, miten täällä on koulutus jo hyvällä mallilla, ja niin se onkin. Että niin se niin kuin tällä toisella vasemmanpuoleisella indikaattorilla, missä mitataan sitä, että kuinka moni suomalainen on suorittanut yliopistotutkinnon, korkeakoulututkinnon, niin siinä miesten ja naisten erot ei ole mitenkään hirveän suuret. Tuotapa mä katson ne lukemat täältä. Eli Suomessa naisista 53% ja miehillä 38% on korkeakoulututkinto. Eli tämä Eurooppa 2020-strategia, missä tavoitteena on 42% oltava korkeakoulututkinto, niin sen Suomi on saavuttanut. Ja samaten elinikäinen osaaminen, niin se on pikkusen kasvanut. Eli tällä niin kuin vasemmanpuoleisella indikaattorilla me ollaan aika hyvällä mallilla. Mutta sitten tämä sukupuolten opiskelijoiden jakautuminen sukupuolen mukaan, niin siinä Suomi on siellä 22 EU-vertailussa. Eli Suomessa on tosi vahva se, että naiset opiskelee naisten aloja ja miehet opiskelee miesten aloja. Ja tämä on se, mikä pudottaa Suomen suoriutumista tällä sektorilla. Tämä ei ole mikään suomalainen ongelma. Tässä näkyy naisten opiskelijoiden jakautuminen opetus, terveys, hyvinvointi, humanistinen taidealueella. 51% on naisia ja 18 miehiä. Ja se on samaa luokkaa sitten siellä niin sanotuilla miesten aloilla. Tämä ei ole mikään sillä tavalla erityissuomalainen ongelma, näistä puhutaan hyvin monissa maissa Euroopassa, että miten tähän päästäisiin kiinni ja miten siitä saataisiin ote, että saataisiin niitä tyttöjä opiskelemaan myös teknisiä tieteitä ja sitten poikia enemmän tänne humanistiselle puolelle. Mutta kuten sanottu, niin Suomi on tässä vertailussa siellä 22, että tässä on niin kuin monissa maissa on tilanne vähän toinen. Sitten voidaan myöskin käydä sitä keskustelua, että tarviiko sitä muuttaa ja onko se ihan ok, että on erilaisia aloja, tytöt tykkää opiskella eri aloja kuin pojat, mutta se on ikävä kyllä semmoinen spiraali, joka antaa sitten vaikutuksensa myöskin siihen työelämän jakautumiseen ja palkkojen jakautumiseen ja eläkkeeseen ja kaikkeen muuhun. Että tämä on semmoinen alue, mitä varmaan kannattaa pohtia. Sitten seuraavaksi pari sanaa tästä vallan osa-alueesta. Eli tässä katsotaan nyt sitä, että miten käytetään valtaa yhteiskunnan tasolla, eduskunnassa, kunnanvaltuustoissa, tämmöisissä yhteiskunnallisissa elimissä, ja sitten myöskin katsotaan yksityisen sektorin, pörssiyhtiöiden, hallitusten tasa-arvotilannetta. Suomen Pankki oli tässä, eli pankkivirastot. Ja sitten nyt ensimmäistä kertaa meillä oli niin sanottu sosiaalinen valta, eli katsottiin myöskin esimerkiksi yleisradioiden hallitusneuvostoja ja tutkimusrahoituslaitosten hallituksia ja sitten urheilu,
olympiakomiteoiden hallitusten kokoonpano. Ja tässä tämä on niin kuin tuossa aikaisemmin oli puhetta, niin tämä on sellainen alue, missä EUlla on ollut paljon tekemistä ja siellä on petrattu. Suomi oli edellisessä tai aikaisemmassa indeksissä ihan sitä kärkijoukkoa, mutta Suomi on itse asiassa niitä harvoja maita, missä kehitys on mennyt alaspäin. Eli tätä pitäisi nyt taas lukea samalla tavalla kuin kun sitä edellistä taulukkoa, missä nuo pienet mustat viivat leijuu tuolla, niin jos ne leijuu tuon punaisen palikan yläpuolella, niin silloin on tultu alaspäin. Et muutama muu maa on myöskin tullut tässä alas. Ja tähän itse asiassa suurin syy tähän on että Suomen Pankin johtokunnan nimityksissä tuli semmoinen heilahdus, että sieltä aika paljon putosi naisedustajia ja se näkyy näissä aika suoraan, varsinkin tuossa taloudellisessa vallassa, joka on tuossa niin kuin punaisella tuossa toi alaspäin menevä kasvu. Nämä mun koneella näytti ihan mainiolta nämä slaidit. Mä en tiedä, mitä tässä nyt tapahtuu. Tuossa ei lue noin lukemat, mutta joka tapauksessa, jos se on punaisella, niin se on mennyt alaspäin. Jos se on vihreällä, niin se on mennyt parempaan suuntaan. Sen sijaan pörssiyhtiöissä niin nähdään, että hallitukset on tasa-arvoistunut. Siellä on niin kuin ihan selkeästi positiivista kehitystä. Ja eduskunta ja kunnanvaltuutus on itse asiassa nyt sillä niin kuin tasa-arvovyöhykkeellä, mikä meillä on määritelty 40-60. Eli ei tavoitella ihan sitä, että olisi ihan 50-50, mutta jos ollaan sillä 40-60 tasa-arvovyöhykkeellä, niin sitten tilanne on aika hyvä. Sitten eduskunta ja kunnanvaltuustos tällä hetkellä Suomessa on tällä vyöhykkeellä. Ja sitten tästä sosiaalisesta vallasta, niin Yleisradio ja Suomen Akatemia on niin kuin sinänsä ihan melko hyvällä tasolla. Siellä muistaakseni Suomen Akatemiassa on noin puolet naisia, hallintoneuvostossa ja Yleisradiossa 38%, että ne on niin kuin silleen suht ok, mutta sitten kansallisessa olympiakomiteassa siellä korkeimmassa päätöksentekoelimissä naisia oli vain 22%, eli se pudotti Suomen menestystä tuolla sektorilla. Kansallinen olympiakomitea, joo. Ja näistä indekseistä nyt mä sanon nyt, kun näitä tässä käydään läpi, että me pystytään käyttämään vain semmoisia indeksejä, mihin me saadaan tilastot kaikista jäsenmaista. Et sitten teillä on omia mittareita täällä kansallisesti, missä te pystytte menemään syvemmälle Suomen omiin ominaisuuksiin ja erityistilanteihin, niin se on ilman muuta tärkeää ja hyödyllistä katsoa. Mutta se, mitä te saatte tästä Eigen-indeksistä, on, että pystyy vähän vertaamaan muihin jäsenmaihin ja katsoa tästä tämmöistä niin kuin horisontaalisesta näkökulmasta ja myös suhteessa EU-tavoitteisiin. Sitten jos katsotaan tätä työn aluetta, Niin tässä on vähän sama tilanne kuin siellä koulutuksen puolella, mikä ei tietysti sinänsä ole mikään yllätys. Eli siinä haasteena on edelleenkin, Suomen isoimpana haasteena on se, että työelämä jakautuu aika voimakkaasti naisten ja miesten aloihin. Eli opetus-, terveys-, sosiaalialoissa naisia 40%, miehiä 9%. Ja sitten nämä luonnontiedet, teknologia, insinööritieteet, matematiikka, naisia 8%, miehiä 41%. Eli nämä menee aika lailla niin kuin päikseen. Ja siinä Suomen kasvu on aika hidasta ja pikkusen siellä jäljessä EU-maista. Mutta sen sijaan sitten Suomen tilanne on kohentunut täällä työelämään osallistumisen osuudella, eli indikaattorissa. Eli kaiken kaikkiaan Suomessa sekä naisten että miesten tilanne työelämässä on parantunut, työllisyysaste on kohonnut. Ja kokonaistyöajan ero on vähän pienentynyt. Mutta tässä on myöskin semmoinen, kun katsotaan sitten tätä kokonaistyöaika, jossa huomioidaan osa-aikatyö, niin siinä erot alkaa sitten kasvaa. Ja varsinkin perheissä, missä on lapsia, niin siellä osa-aikatyön tekeminen on huomattavasti yleisempää. Ja silloin alkaa tulla taas isommaksi nämä erot. Ja ihan selkeästi nähdään näitä, kun ruvetaan katsomaan sitten jakamaan naisia ja miehiä perhetyyppien mukaan, niin siinä on aika isoja eroja. Sitten meillä on tämä
alue. Eli tässä on Suomi on mennyt alaspäin. Minua suuresti harmittaa nyt nuo slaidit, että ne on nyt noin, mutta ei voi nyt mitään. Niin ajan alueella Suomi on mennyt alaspäin pääasiassa sen takia, että ero hoitovelvoitteiden välillä on kasvanut naisten ja miesten välillä. Ja tässä nähdään, että tämmöisiä, niin kun, tässä on kaksi asiaa. Tässä on hoito- ja kasvatusvelvoitteet, kuinka paljon niistä huolehtii naiset verrattuna miehiin. Ja sitten on erikseen, mitä on kysytty sitä, että kuinka moni naisista ja miehistä osallistuu ainakin yhden tunnin päivässä ruoanlaittoon ja kotitöihin ja tämmöisiin. Ja siinä näkee, että niin kuin hoito- ja kasvatusvelvoitteissa ne erot ei ole niin isot, mutta sitten kun katsoo niitä ruoanlaittoa ja kotitöitä, niin siellä on itse asiassa aika merkittävät erot naisten ja miesten välillä. Nämä punaiset prosentit on naisia ja siniset on miehiä. Ja sitten edelleenkin tässä, kun me katsottiin perhetyyppejä, eli jos on perhe, missä on vain yksi ihminen tai kaksi, ja sitten on perhe, missä on pariskunta ilman lapsia ja sitten pariskunta, jolla on lapsia, niin ne erot kasvaa sitä mukaan, kun mitä enemmän lapsia perheessä on. Mutta sitten tässä on aika mielenkiintoinen tulos tämä vapaaehtoistyöhön osallistuminen, koska melkein kaikissa EU-maissa, jos naiset tekee enemmän kotitöitä, niin sitten niillä on vähemmän aikaa osallistua harrastuksiin ja vapaaehtoistyöhön, mutta itse asiassa Suomen kohdalla, ja tämä olisi tosi mielenkiintoista ymmärtää, miten se on mahdollista, niin Suomessa naiset tekee enemmän kotitöitä ja huolehtii lapsista, mutta silti en käyttää enemmän aikaa harrastuksiin ja vapaaehtoistyöhön. No, vapaaehtoistyössä se on aika tasan, siinä miehet on pikkusen edellä, mutta tämä on mielenkiintoinen tulos. Et ehkä Suomessa sitten on jotenkin organisoitu lastenhoito paremmin ja päivähoitopalvelut toimii tai lastenhoitopalvelut toimii tai mitä tässä on takana. Mutta tämä on aika mielenkiintoinen tulos. Tätä ei näy monessa maassa. Ja tästä käytiin kanssa meillä kovaa keskustelua tästä vapaaehtoistyöstä, mistä se johtuu, että joissakin maissa miehet tekee enemmän vapaaehtoistyötä kuin naiset, kun yleinen yhteiskunnallinen näkemys on se, että se on toisinpäin, mutta siihen luultavasti vaikuttaa se, että tähän vapaaehtoistyöhön lasketaan myös niin kuin urheilujärjestöihin osallistuminen ja ehkä sitten miesten osallistuminen siellä selittää vähän niitä eroja. Ja tästä jo vähän puhuttiinkin, eli tältä näyttää tilastot Suomen osalta siitä, että miten perheen koko vaikuttaa siihen, että paljonko tehdään kotitöitä. Ja nyt tämä mittari tässä on se, että tehdään yksi tunti päivässä töitä kotona, kotitöitä. Niin joo, siis tässä on, tämä ensimmäinen kategoria on se, että nainen tai mies asuu yksin. Ja siinäkin näkee, että myöskään ne miehet, jotka asuu yksin, niin nekin tekee vähemmän kotitöitä kuin naiset, jotka asuu yksin. Ei. Tämä ikävä kyllä tämä meidän indeksi on naisten ja miesten välillä. Et meillä ei ole tilastoja käytettävissä perhekoossa. Teillä oli joku kysymys. Ja. Itsekö aloittaa vielä alusta kysymyksen? Kiitos. Näihin taustalla oleviin käsitteisiin, että koko eurooppalaisessa keskustelussa tasa-arvon alle laitetaan kaksi erilaista asiaa, syrjintä ja segregaatio. Ja USA, joka kehitti tämän lainsäädännön ja sen käsitteistön, niin siellä nämä pidettiin niin kuin erillään. Ja tästä niin kuin käsitteiden niin kuin yhteen sekoittamisesta johtuu se, että me ei osata sitten, me ei tehdä sitä kysymystä, että mikä syrjivä vaikutus tällä segregaatiolla on. Että tätä voisi ehkä joskus ottaa esille vaikka Eigen tämmöisessä käsitepohdiskelussa. Mm.
Joo, se on ihan tärkeä asia. Tässä on itse asiassa niin kuin monia asioita tavallaan näistä mittareista, mitä me käytetään, niin niistä voisi paljonkin keskustella. Et ne on semmoisia jollain tasolla kompromisseja myöskin siitä, että mikä on se paras tapa, millä me voidaan mitata näiden asioiden vaikutusta tasa-arvoon. Ja ne kaikki, mitkä on täällä, niin ne on sillä perusteella valittu sinne, että niillä on tasa-arvovaikutuksia. Varmaan parempiakin tapoja on, mutta nämä on nyt ne parhaat, mitkä tällä hetkellä on käytettävissä. Mutta tämä koko tämä indeksityöhän on tietenkin semmoista, että me tehdään sitä koko ajan kädet kuumana tilastojärjestöjen kanssa ja Eurostatin kanssa, että saataisiin kehitettyä näitä indeksejä mahdollisimman hyviksi ja toimiviksi ja kuvastaviksi. Mutta hyvä pointti, kiitos. Joo, ja sitten jos katsotaan vähän tätä rahan aluetta, niin tässä Suomen kehitys on mennyt ihan mukavasti ylöspäin. Eli rahan alueella Suomi on itse asiassa noussut 6,3 prosenttiyksikköä, mikä on ihan hyvä tulos. Ja siinä kanssa niin kuin tähän suoritukseen on ennen kaikkea vaikuttanut se, että Suomessa naisten ja miesten keskimääräiset kuukausiansiat on parantunut, joskin tässäkin naiset on jäänyt jonkun verran miehiä jälkeen. Sitten tässä katsotaan myöskin köyhyysriskiä, ja se on pysynyt aika lailla samana naisilla. Miehillä se on kasvanut hiukan. Ja se lukema, mikä tässä nyt on köyhyysriskistä, on, että tällä hetkellä Suomessa 13% sekä miehistä että naisista elää köyhyysriskin alla, mikä on aika iso luku Suomelle. Tässä kun verrataan, sitten katsotaan vähän näitä muita tekijöitä, mitkä vaikuttavat tähän, niin nähdään, että koulutustason nousu, mitä enemmän korkeampi koulutustaso perheessä on, niin sitä pienempi köyhyysriski on sekä naisilla että miehillä. Se näkyy ihan selkeästi. Ja sitten kun katsotaan näitä muualla syntyneitä ihmisiä, ulkomailla syntyneitä ihmisiä, niin siellä näkyy se köyhyysriski sitten suurempana. Eli nämä on nyt ehkä niitä asioita, mihin kannattaisi kiinnittää huomiota. Mutta muuten se kehitys on aika lailla ennallaan, että me edelleenkin nähdään, että naisten tuntipalkat on miesten tuntipalkkoja selkeästi pienemmät. Eli palkkaero kaiken kaikkiaan on 19% miesten eduksi, ja jos katsotaan sitten, miten se vaikuttaa eläkkeisiin, niin se on 27%, kun se kertautuu siinä vuosien myötä. Suomessa ei ole hirveän iso se ero, että sit jos katsoo noita tuntipalkkoja, niin siinä naisten tuntipalkat on 17% alhaisemmat kuin miehet. Et tässä palkkaerossa kaiken kaikkiaan sit näkyy myöskin tämä osa-aikatyö ja sen vaikutus. Sitten terveys. Terveydessä Suomella on kaikista korkeimmat pisteet. On ollut perinteisestikin aina korkeimmat pisteet Suomella tässä. Ja tässä se johtuu erityisesti siitä, että terveyspalvelut sekä sairaanhoitopalvelut, terveydenhoitopalvelut että hammashoito on tasaisesti saatavilla sekä miehillä että naisilla. Tässä joissain jäsenmaissa näkyy aika isoja eroja. Esimerkiksi yksinhuoltaja-äideillä on vaikea saada pääsyä hammashuoltoon tai terveydenhuoltoon tai muuta, mutta Suomessa ei ole sellaisia ongelmia. Nyt me katsottiin ensimmäistä kertaa tässä indeksissä myöskin terveyskäytöstä ja miten se miten se vaikuttaa, miten naiset ja miehet huolehtii terveydestään. Tätä meillä ei ole ollut aikaisemmissa indekseissä. Me katsottiin toisaalta sitä, että paljonko käytetään alkoholia ja tupakoidaan, ja sitten toiselta puolelta, että paljonko aikaa käytetään liikuntaan ja paljonko syödään terveellistä ruokaa, kuten kasviksia ja vihanneksia ja niin edelleen. Ja miesten, Suomen osalta tämä on sillä tavalla aika kiinnostavaa tämä tulos, että alkoholin ja tupakoinnin osalta miehillä on
enemmän näitä haitallisia käytöstapoja ja sitten taas toisaalta niin kuin omassa terveydestä huolehtimisessa, niin naiset on sitten johdossa. Eli tämä on kanssa ehkä semmoinen asia, mikä voisi olla niin kuin hyödyllistä vähän pohtia, että miten siihen pääsisi kiinni. Ne erot ei ole nyt ihan hirveän isot, mutta varsinkin tuolla niin kuin liikunnan ja terveellisen ruoan puolella niin on aika laillakin lähellä toisiaan, mutta tuossa alkoholin ja tupakoinnin puolella selkeästi vielä on eroja. Ja sitten mä sanon muutaman sanan vielä tästä väkivallan mittauskehyksestä. Eli tämä oli tosiaan nyt ihan ensimmäistä kertaa, kun me tehtiin yritys siihen, että me ruvetaan katsomaan, että miten me voidaan mitata naisiin kohdistuvaa väkivaltaa. Ja se on ihan hirveän vaikea asia monesta syystä, ja ne, jotka on seurannut Eigen työtä, niin tiedätte, että me ollaan tehty kaikenlaisia erilaisia tutkimuksia myöskin siitä, että paljonko väkivalta maksaa yhteiskunnalle. Ja kaikissa näissä keskusteluissa niin se on aina vähän, tuntuu vähän pahalta miettiä sitä, että mikä se on se hintalappu, minkä laittaa sille, että naiset joutuu käymään läpi näitä asioita, mutta toisaalta niin jos ei me nyt suhtauduta siihen vähän tämmöisestä niin kuin tilastonikkarin näkökulmasta, niin siihen on myös paljon vaikeampi poliittisesti puuttua. Ja meillä on aika paljon painetta siihen, että me kehitettäisiin näitä eteenpäin, tätä väkivallan mittauskehystä. Ja se, mitä me nähdään nyt Suomen osalta, ja tosiaan kuten sanottiin, nämä on niitä 2012 tilastoja, eli nämä ei ole mitään niin kuin ihan nyt uusinta uutta, mutta tässä vertailussa niin suomalaisista naisista 47% oli kokenut fyysistä tai seksuaalista väkivaltaa 15 ikävuoden jälkeen, mikä on niin kuin selkeästi korkeampi määrä kuin EU:ssa keskimäärin. EU:ssa keskimäärin se on 33%. Se on myös Suomessa ollut vakavampaa, eli 46% naisista on saanut siitä terveysvaikutuksia, mikä tarkoittaa, että johtuen tästä väkivallasta niin on joutunut käymään sairaalassa tai terveydenhuollossa. Se on edelleenkin jonkin verran korkeampi kuin EU:ssa keskimäärin. Ja 14% naisista ei ole kertonut tästä tapauksesta kenellekään, edes parhaalle ystävälleen. Ja siinä EU:n, se on aika lailla EU:n keskiarvoa 13%. Ja tämä on se vakava asia, että tämä on se, mistä me ollaan nyt yritetty kovasti käydä keskustelua jäsenvaltioiden kanssa, että miten me saataisiin paremmin kiinni siitä, että nämä tapaukset huomioitaisiin, niihin pystyttäisiin vaikuttamaan, niin että ne ei toistu, ja että ne pystyttäisiin sitten saamaan kiinni niistä ihmisistä niin, että ne ei palaa takaisin siihen tilanteeseen, että se väkivalta toistuu. Tässä oli kysymys. Ja. Ei. Siinä on varmaan semmoinen pieni viive. Ei. Oliko tämä nyt se mikki, missä oli? Eli ihan tuohon tähän väkivallan mittauskehykseen, niin onko niin, että vain prosentti suomalaisista naisista on kokenut fyysistä väkivaltaa, mutta ei ole saanut siitä seurauksia terveydelle, vai onko tämä 46% tuosta 47%? Se on tuosta 47%. No, joo. Okei. Eli tässä oli nyt tämmöinen niin kuin yleiskatsaus siitä, että mitä me saadaan tästä indeksistä puristettua ulos, kun me katsotaan sitä Suomen näkökulmasta, näiden eri sektorien näkökulmasta. Ja myöskin sitten nyt on mahdollisuus katsoa siitä niin kuin eri näiden ristiävään eriarvoisuuteen vaikuttavien tekijöiden näkökulmasta. Ja toivottavasti tosiaan saadaan sinne myöskin sitten vähän laajempaa näkemystä tähän
sukupuolen käsitteeseen tulevina vuosina. Se on meilläkin kovasti tavoitteena. Mutta mä ajattelin, että tähän loppuun nyt meillä on, me ollaan 5 minuuttia lounasta, niin jos on jotain kysymyksiä, niin me voitaisiin vielä ottaa pari kysymystä tähän, tai sitten me voitaisiin päättää tämä tämmöiseen mikä se sana oli suomeksi, sanapilveen, jos laitatte siihen, kirjoitatte sinne, mikä sana teidän mielestä parhaiten kuvaa Suomen tasa-arvon tilannetta nyt tässä tänään, ja niin katsotaan minkälaisia sanoja siellä on pysähtynyt. Mutta täällä on kysymyksiä, oli ainakin täällä yksi. Joo, kiitos. Mä oon Milla Pyykkönen, Naisessa liitto unionin pääsihteeri. Mä olisi kiinnostunut ihan kysyä, että onko teillä käsitystä siitä, mistä johtuu se, että naisten hoivavastuu on koko Euroopassa lisääntynyt, se vastuu kotitöistä ja kotona tapahtuvasta hoivasta on lisääntynyt? Meillä on jonkinlaisia teorioita siitä ja visioita siitä, ja me ollaan tietysti keskusteltu asiantuntijoiden kanssa eri jäsenmaista, mutta ei mulla ihan niin kuin vahvaa vastausta siihen ole, että se jonkun verran näkyy tämmöistä niin kuin poliittista muutosta ja ehkä arvomaailman muutosta, mikä on nyt ollut tässä viime vuosina. Jonkun verran ehkä näkyy tämä talouskriisi, mikä tapahtui ja aika sitten, mikä iski vielä enemmän naisten työllisyyteen ja ehkä sitten jotenkin pysäytti vähän tämmöisiä tasasukupuoliroolien kehityksiä kodeissa. Saattaa olla myös niin kuin maahanmuuton vaikutuksia ehkä jossain määrin, että tämmöisiä, mutta ei mitään ihan vahvaa syytä. Tämä on semmoinen, mitä nyt olisi niin kuin hyvä jäsenmaissa ehkä vähän pohtia ja katsoa, koska teillä on tarkemmat sitten työkalut nähdä, että miten se täällä maassa on, mutta varmaan niin kuin tämmöisellä EU-tasolla, yleisellä tasolla, niin tämän tyyppiset asiat varmaan vaikuttaa siihen. Joo, kiitos. Oliko jotain muita kysymyksiä? Vielä siellä oli yksi. Jatkopohdintaa tuohon äskeiseen, että ottaako tämä indeksi mitenkään huomioon hoivavastuuta vanhemmasta sukupolvesta? Joo, eli siihen kuuluu huolehtiminen lapsista, vanhuksista tai vammaisista. Eli se on ne kolme tavallaan niin kuin hoitovastuuta, mitä siinä kysytään. Oliko vielä joku kysymys? Täällä oli pari. Jukka Lampinen, Isät lasten asialla -yhdistyksestä. Mahtaako EIGI olla kiinnostunut vanhemmuuden vastuun jakautumisesta eronjälkeisessä tilanteessa? Me ollaan kiinnostuttu niin monista asioista, mutta meillä on jonkun verran, me tehdään työtä niin kuin miesten tasa-arvoon niin kuin keskittyvää työtä ja sen tutkimuksia siltä puolen, niin siihen viitekehykseen se saattaisi sopia, mutta ihan suorastaan meidän tutkimussuunnitelmassa se ei ole, mutta me tehdään aika paljon sit semmoista niin kuin, tiedon välitystyötä, ja siihen kampanjaan kyllä mielellään kuullaan, mitä teillä on tekeillä. Ja tässä oli vielä. Joo, Jukka-Mari Vara, tasa-arvovaltuutettu. Kiitos tästä. Tämä oli tosi kiinnostava ja teidän indeksi ylipäätään on tosi kiinnostava. Ja oikeastaan mietin tässä vaikkapa tämän niin kuin ajankäytön osalta, että tulee olemaan jännä nähdä se esimerkiksi nämä risteävät erot, koska vaikkapa perhevapaiden käytössä on tutkittu, että koulutettujen naisten koulutetut miespuoliset puolisot pitävät eniten perhevapaita. Eli tavallaan mä luulen, että aika monissa asioissa tulee semmoista hyödyllistä lisätietoa siitä, kun näitä eri asioita sitten yhdistetään ja haetaan taustatekijöitä. Joo. Ja se on tosiaan, että jos ette ole vielä käynyt tutkimassa sitä meidän indeksiä, niin se löytyy sieltä meidän nettisivulta. Ja se on itse asiassa hyvin helppokäyttöinen, että klikkaatte siitä vaan siitä, mikä se on, pylpyrästä sitä Suomen sektoria, ja se antaa teille ne Suomen tulokset. Ja sitten sieltä voi ottaa se risteävä eriarvoisuus ja valita, että mistä näkökulmasta haluaa katsoa niitä tuloksia. Että sitä se aika helpolla saa sieltä kyllä semmoista niin kuin melko kansantajuista analyysiä.
menemättä syvälle siihen tilastoproblematiikkaan. Täällä oli seuraava. Kiitos. Hei, terve. Ihan jotta data on kaikkien käytettävissä, niin ohjeistathan lopuksi, mistä nämä slaidisi ja muut tiedot saat. Toiseksi, oliko jako 2005-2015, mitä tarkastelit? Siinä välissä oli sellainen mukava taloustaantuma. Löytyykö teiltä sellaista dataa, jossa näkyisi myös muutama välivuosi, jotta pystyisi näkemään, miten talousvaikutus vaikuttaa tasa-arvoon tällä 10 vuodella? Se olisi todella mielenkiintoista dataa. Joo. Kiitos. Joo. Siis sitä näkee tämän trendin, kun tämän 10 vuoden on, meillä on sellainen aikajana, mistä voit katsoa, että mitä on tapahtunut siinä 10 vuoden aikana. Että tässä oli, mulla oli nyt vaan tämä alku ja loppu, mutta semmoinen tilasto on löydettävissä sieltä. Ja ilman muuta laitetaan nämä fiksaan vaan noi kalvot niin, että te näette ne kaikki lukemat sieltä, mitkä ei nyt jostain siitä löytänyt tietään tähän. Joo, loistavaa. Katsotaan sieltä. Tämä on erinomainen idea. Eli tässä on täällä oli vielä yksi kysymys. Okay, vai oliko tässä, onko nyt ne nähtävissä? On, joo. Hei, mä oon Päivi Ylipietilä STM:stä. Mä katsoin jossain vaiheessa, niin EU tuottaa mielenkiintoisia asennebarometria myös. Oletteko te katsonut niitä, koska sieltä tulee sitten vähän erilainen kuva, että esimerkiksi Ruotsissa, joka monilla mittareilla mitattuna on siellä ihan huipulla, niin siellä ne kansalaiset, kun niiltä kysytään, että miten hyvin tasa-arvo on toteutunut, nepä onkin kovin kriittisiä. Ja sitten taas toisinpäin, Suomessa ollaan kovin tyytyväisiä siihen, ajatellaan joku, oliko se 70% ajattelee, että joo, tämä homma on jo hoidettu. Mm. Eli se niin kuin tavallaan, että mitä me ajatellaan siitä, miten kansalaiset katsoo sitä, niin se on sitten taas jotain ihan muuta. Ja itse asiassa mä oon ollut vähän harmistunut siitä, että Suomi ei kyllä kovin edistyksellisenä siellä asennebarometrien puolella näyttäydy, mutta mä oon kiinnostunut, että katsotteko te sitä tämän taustaksi? Eurobarometrit ei ole tämän indeksin tausta-aineistona, että tämän pääasiassa tiedot tulee joko tuolta Eurostatista tai sitten joitain tämmöisiä ihan kohdennettuja kyselyjä, mitä tehdään tutkimuksia. Eurobarometrit, me käytetään niitä siinä analyysissä, sitten kun me käydään niitä läpi ja käytetään sitä niin kuin tämmöisenä kvalitatiivisena viitekehyksenä. Mutta tähän indeksiin, niin se ei ole ihan yllä sille ne otokset ei ole ihan tarpeeksi suuret, että me käytettäisiin niitä siinä, mutta se on ilman muuta tärkeää. Ja nämä kaikki, siis tämä indeksi on tämmöinen niin kuin tilastotyökalu, että sitten on paljon muuta tutkimustyötä, millä pystytään katsomaan sitten syvemmin eri alueille myöskin. Meillä käväsi se indeksi siinä screenillä. Okay, all right. Eli tästä voi katsoa. Nyt Reetta onkin ottanut sieltä jo, eli tuosta hyrrästä, kun valitsee tuon Suomen, niin tähän saa Suomen tulokset. Ja sitten sieltä voi, tästä saa ne kaikki tulokset Suomelle. Tässä on ne indikaattorit, mitä käytiin tässä vähän läpi. Tuosta saa pääsee näkemään ne trendit, mistä puhuit, näkee niitä eri vuosia. Ja sitten jos scrollaat pikkusen ylös vielä, niin sitten tuolla voi ottaa compare countries, niin siitä voi verrata sitten Suomea millä tahansa näistä alueista niin haluamaansa jäsenmaahan. Niin tää on, jos sä teet siihen vaikka jonkun testi, vertaat vaikka joltain alueelta ja muutamaa maata, niin näkee vähän, että miltä se näyttää. Sä klikkailet pois sieltä niitä muutaman, niin sitten voi katsoa, että miten Suomi suhtautuu verrattuna nyt vaikka. Joo. No ei niitä joo. Niin tällä tavalla. Ja sitten jos menet sinne ylös vielä, niin menen vaikka siihen takaisin siihen indeksiin. Tai vielä siihen, jos mä tuon. Joo, on vaikeampi selittää. Tota.
Se oli nyt tämmöinen ihan lyhyt haku siitä, että miten Suomessa koulutuksen taso vaikuttaa työelämään eriytymiseen. Eli siitä näkee, että kun katsoo niitä eroja ihmisillä, joilla on matala koulutustaso, keskikoulutustaso tai korkeakoulutus, ja miten, minkälaisia eroja siitä, minkälaisia vaikutuksia sillä on sitten siihen, että miten vahvasti jakautuu naisten ja miesten alueelle. Tämä on aika yksinkertainen, sieltä hakemalla muutaman näitä noin tekijöitä, niin voi tutkia sitten vähän enemmän, miltä se tilanne siellä näyttää. Mutta hyvä, kiitoksia oikein paljon. Kiva, että jaksoitte tässä vielä pysyä matkassa ennen lounasta. Ja me laitetaan slaidit tulemaan. Ja jos sitten vielä tilaa meidän uutiskirjettä, niin käykääpä tilaamassa sieltä meidän etusivulta, niin saatte kerran kuussa tietoa siitä, että minkälaista tasa-arvotyötä Euroopan tasolla tehdään. Kiitos. Kiitos, Mira. Kiitos.